Hyvä, minä ajattelin, että nyt Jyrki on kuvissa varmasti kaikille muillekin. No niin, en tiedä kuuluuko ääni äsken. Joo, no toistetaan sekin kuitenkin. Eli, tosiaan Lappisen Jyrkiä vastataan tästä valtroteknisestä koulutuksesta. Ja, fyysisesti koulutustilat on tässä spektrissä Hirvaskankaalla Äänekoskella. Ja me koulutetaan maitten huoltopäälliköt, kouluttajat, kenttämiehet ja sitten myöskin Suomen asentajat, eli kaikki valta traktorikorjaavat. Ja tuossa näkyy nyt meillä tämä Valtran uusin malli, eli G-sarja, mikä lanseerattiin niin viime elokuussa. Ja se on nyt ollut viimeisin koulutuksen aihe meillä, eli siihen on koulutettu nyt just tämä äsken mainittu ryhmä. Eli muun muassa kotimaasta koulutettiin 100 traktorimekaanikkoa kautta korjaamopäällikköä. Meitä on tässä 4 hengen tiimi kouluttamassa. Ja me jaetaan sitten sitä koulutusta niin kuin sen kunkin parhaan osaamisalueen mukaan ja näin poispäin. Mutta sit varsinainen aihe tässä nyt oli se virtuaalitodellisuus ja sen hyödyntäminen. Eli nyt tuossa näkyy kuvassa, niin tämä itse asiassa ihan vastaava yksilö kuin mikä tuossa oli fyysisesti äsken, niin se on nyt sitten tuossa virtuaalimaailmassa olemassa myös. Ja niin mä voin tehdä nyt semmoisen jutun, että mä pistän noin virtuaalilasit päähän ja koitan mahdollisimman rauhallisesti, ettei tuo kuva poukkoille, niin näyttää, että missä kaikessa sitä pystyy hyödyntämään. Eli Pekka zoomaa tuohon näytölle, niin mä syöksyn tuolle virtuaalimaailmaan. Eli meillä on tässä nyt tämä kone. Siitä näkyy nämä eri mallivaihtoehdot versus Active Hightech. Eli mä voin tästä liipasemalla vaihtaa mallista toiseen. Ja sitten mä voin tehdä tässä tämmöisen ihan yleiskatsauksen tähän traktoriin. Katsoa vaikka lintuperspektiivistä, miltä se näyttää. Ja sitten tuolla halutessa, niin sitten voi mennä vaikka tuonne ohjaamon sisälle. Asettaa itteni tähän kuskin paikalle. Ja sitten tästä vähän niin kuin fiilistellä, että miltä tämä käyttöliittymä näyttää, minkälainen tämä on tämä ohjaamo. Ja sitten tässä nyt pystyn esimerkiksi, voitte kiinnittää huomiota tuohon kyynärnojaan, että nyt me ollaan tässä versumallissa. Nyt jos mä tuolta klikkaan sitten vaikka tuon Hightech-mallin, niin näette, että tuo kyynärnoja muuttukin nyt tuommoiseksi pelkistetymmäksi, niin enää näyttöä. Tuli hydrauliikan hallintativu, ihan tuommoiset mekaaniset. Ja niin päin pois, erilainen sivupaneeli ja tälleen. No, sitten mä voin myös, jos haluan, niin mennä ihan vaikka tänne traktorin sisuksiinkin. Nyt ollaan vaihteistoöljytilassa. Eli siinä näkyy vaikka murikka, laatuspyörä, pinjoni, akseli. Ja näin, jos haluan sitten vaikka nyt tehdä tämmöinen virtuaaliläpileikkaus, että lennetään tästä niin kuin pinionin akselia myöten läpi tämän voimansiirron. Eli sillä lailla, kun se voima tulee moottorista. Nyt ollaan sitten jo moottorissa. Moottorin sisuskaluja ei ole. Täältä puuttuu kampiakseli ja kiertokamit ja männät, mutta niin kuin näette, niin sylinterikansi on mallinnettu
siellä on nyt venttiili ja niin poispäin. Eli tässä pystyy niin kuin, ei ole mitään rajaa periaatteessa, mitä tässä haluaa tehdä. Sitten tähän rakennettu tämmöinen toiminnallisuus, että jos mä nyt täältä takaisin, mä pystyn poissulkemaan osia. Eli otetaanpa siitä ensimmäisenä vaikka ohjaamo pois. Eli nyt siitä mallista katosi ohjaamo. Eli nyt mä pystyn katsomaan tänne ohjaamon alle, että miltä se täältä näyttää. Tämä on tosi työläs vaihe koulutuksessa, jos tätä halutaan niin kuin oikeasti tutkia, koska sehän vaatisi sen ohjaamon poiston ja se ei aina välttämättä ole niin kuin siinä tapauksessa vaarallinen päätti. Sitten voidaan vaikka noin renkaatti, kun sitä häivyttää, niin edelleen tulee sitten mahdollisuuksia tutkia lisää. Hän juuri näytti tuossa oikeassa traktorissa, eli nyt sitä tuosta tästä juuri mallista, niin siitä on napattu niin kuin tuo ohjaamon pois. Ja eli ne on tässä kulmassa. Siinä se oikea traktori noin suunnittelee. Ja sitten mä voin tehdä semmoisenkin tempun, että jos mä tuolta poissun, niin kaiken muun paitsi esimerkiksi syntaulikon. Niin sitten mulle jää tähän virtuaalimaailman leijumaan pelkästään tämä hydrauliikka putkisto, eli takaventtiili. Tuolla näkyy etuventtiili. Mä pystyn halutessani vaan seuraamaan putki kerrallaan täällä, että mihin se sitten, missä se liitospiste on täällä edessä. Tätä itse asiassa on liittyksiin hyödyntänyt tämän koronan takia. Meilläkin on hyvin rajoitettua tämä tehtaalla käynti, ettei vaan kukaan yritetä talvella mitään tuotantoa tai niin monta. Tutkinut tämän faktorin, tämän uuden teemallin rakennettavissa tässä virtuaalimaailmassa, koska tämä on todella paljon näppäinen päätöksistä työntöjä ruudulla sitä 3D-mallia. Käytännössä ihan tällainen päätä kääntämällä, että hän pystytään liikkumaan. Mutta minun ei tarvitse kauheasti muuta kuin pyöriä paikallani, koska minä pystyn tällä laserilla niin leijumaan. Ja sitten minä pystyn tuolta etuseinältä niin taas painamaan. Nyt minulla on taas tässä kokonainen traktori edessä. No sitten täällä on myös olemassa tämmöisiä vähän niin kuin pelillistetty tätä hommaa, eli täällä on valitsin pelkän voimansiirron, nyt siihen jää leijumaan pelkkä voimansiirto. Voidaan vilkaista vaikka alta, että miltä se näyttää, siinä on nelivedon pakan poistoluukkua ja öljyntyhdysproppuja, suodattimia, paineenlimpauspisteitä, eli huoltomiehelle todella niin kuin paljon antoisampi oppimiskokemus kuin se, että se tutkii näitä niin kuin PowerPointista tai korjaamatekkikirjasta. Ja sitten täällä on myös tämmöinen peli tehty, että jos mä tuolta klikkaan task information, niin tänne taulle tulee mulle nyt sitten tehtävä, että paikanna kaikki aluevaihteen asentokytkimet. Nyt tuli heti paineita, että nyt ne pitäisi osata sitten paikantaa ja minä olen sitten tietysti myös. Eli seuraava voisi olla sitten vaikka tuo hydrauliikka. Siihen on tehty samanlainen pelillistäminen. Tässä on kaikki mahdolliset osat, mitä pystyy käymään läpi. Mutta seuraava on sitten hydrauliikka. Että nyt tässä näkyy niin tämmöinen kokonaisuus edessä. Ja nyt minun pitäisi täältä paikan taas sitten tuo
korvan tunteva pumppu. Mä nyt tiedän sen, että se on tuolla sisällä täällä kokeilussa, eli täällä on sitten tämmöinen hautumakki. Painan sitä, että siitä häviää tuo valukokeilu. Ja sitten mä pystyn täällä hakemaan se tunne. Eli siinä tulee sitten info. Seuraava taski. Eli nyt sieltä pitäisi paikata tuo hammaskoirapumppu, mikä on tuossa kohtaa. Seuraavaksi pitäisi paikantaa hoitolupumppu. Ja nyt jos te ei tiedä sitä, missä se on, niin sitten voi painaa hint-vihjelämpiä ja mennä tänne. Niin nyt se viuttuu, niin näette tuolla. Eihän tämä ehkä ole liian nopeaa, niin se ei ole. Ehkä jos käynyt kysymyksen tänne, niin kuuluu paremmin ääni. Joo. Eli näette, että tuo voimasirto tai voitelukumppu viuttuu tuolla, niin nyt se kertoo mulle, että se on. Eli tämä on tämmöinen niin opetusmoduuli, missä pystyy sitten huomattavan paljon niin kuin, interaktiivisemmin opiskelemaan tätä traktoria. Samalla sitten tämmöiset niin kuin pelit on täällä, moottori ja sähköt ja voidaan siirtoa vähän vilkasti. Sitten jos taas haluaa siihen koko mallin tutkintaan, niin painan tuota model presenteissä, niin sitten mulla on taas aika tuollainen traktorissa edessä ja sitten pystyy jatkaan sen ääressä tutkintaa sinne, kun itse kiinnostaa. Eli toisin sanoen sä sanoit, että pelaamalla voi opetella korjaamaan traktoria. No käytännössä juuri, että tämä on niinku ihan pelimaailmaa yhteneväistä juttua. Tämä on ollut yllättävän, tuossa Suomen asenteen koulutettiin, niin siellä oli kaiken ikäisiä kavereita ja ihan tämmöiset vanhatkin jermut oli tosi innossaan tästä, jotka ei varmaan muuten niin kuin kauheasti pleikkaa tai Xboxia pelaa kotona, niin oli niin kuin oikein vaikuttuneita ja innossaan tästä. Niin kuin ihan jopa semmoisia visioita, että tämä voisi olla heille työkaluna niin kuin korjaamallakin, että kun asiakas tulee tuo traktoria korjaukseen, niin sitten pystyisi niin kuin virtuaalimaailmassa vähän jo hahmottelemaan, että jos siellä vaikka on öljyvuoto jossain, niin pystyisi sitten etsimään, että no tuossa voisi olla potentiaalinen vuotokohta, tuossa on viitoskohta tuossa ja näin poispäin. Kuin että etsiä sitä niistä piirustuksista, kun siinä on aina se ongelma, että tuommoinen monimutkainen kone, kun siitä ottaa kuvan yhdestä suunnasta, niin aina sinne jää joku semmoinen niin kuin kuvasuunta, että se ei kuitenkaan näy siinä kunnolla siinä yhdessä positiossa. Ja tässä pystyt nyt ihan rajattomasti, ja varsinkin opettajalle tämä on niin kuin todella, että jos tuossakin nyt opiskellaan tuota traktoria, ja se kun sitten heittää kysymyksiä, että no mitäs tuolla toisella puolella on? Eihän sinun tarvitse leijua sinne toiselle puolelle, ja ottaa siihen pysäytys ja sitten ruveta siitä taas selittää eteenpäin. Miten sitten tuommoinen monipelaaminen? Moni pelaa varmaan tai niin verkossa pelejä, niin voiko tulevaisuudessa tämmöisiä tehdä, niin kuin kaveri olisi vaikka jossain Saksassa tai? Kyllä. Mihin kaikkiin maihin te koulutatte näitä ihmisiä? Mitkä on kaukaisimmat maat? No ihan Uusi-Seelanti on. Siis valtraahan viedään ympäri maailmaa. Uusi-Seelanti nyt on varmaan kaukaisin paikka, missä itse on käynyt kouluttamassa niin fyysisesti, mutta nythän sen pystyisi tekemään täältä ilman 148 tunnin lentoreissua. Eli Uusi-Seelanti, niin sitten jos lähdetään menemään kauemmas, niin ruvetaan tulemaan lähemmäs. Niin, kyllä. Niin, aivan, että sen jälkeen ollaan just lähestytään taas Suomea. Että se ei ole. Mut kyllä monipelaamista on. Meillä ei tässä sitä ole, mutta sitä olen kokeillut sillä lailla, että kouluttaja oli Helsingissä ja me oltiin täällä. Ja me oltiin kaikki siinä samassa virtuaaliympäristössä ja se kouluttaja koulutti meitä. Ja se oli yhden laitetoimittajan. Sitten nyt jatkossa myös semmoisia mahdollisuuksia, että se koulutettavana ei tarvitsisi välttämättä olla virtuaalimaailmassa, vaan
vaan se vaan seuraisi Teamsista, niin kuin tässä nyt esimerkiksi tätä. Opettaja on siellä virtuaalimaailmassa ja selostaa, ja sitten ne oppilaat on Teamsissa seuraamassa sitä opetusta. Kyllä. Eli se ei vaadi silloin mitään laiteinvestointeja sieltä oppilaspuolelta. Jos ajatellaan työtehtäviä, niin missä tämä ympäristö on tehty? Tämä sisältö, mitä sinä näytit tässä? No siis tämä malli itsessään, tähän meidän tuotekehitys tekee nykyään, aina kun tehdään uusi traktorimalli, niin se syntyy ensin 3D-maailmaan. Missä kaupungissa se tehdään? No se tehdään tässä, osa tehdään tässä suolaisessa suunnittelussa ja osa tehdään tämä niin kuin Ranskassa ja näin, että missä kaikilla akkolla, kun meillä on nykyään semmoista yhteissuunnittelua, että nämä traktorit niin kuin on niin sanottuja common platformeja, vähän niin kuin Volkswagen, Audi, Seatti, että jakaa niin kuin saman perusratkaisun pohjalevyn, mutta sitten siihen kaikki brändit tekee tämmöisen oman piilauksensa. Mutta hyvin iso osa tästä traktorista, me ollaan oltu leading site, eli niin kuin se johtava tehtäis tässä suunnittelussa, niin on niin kuin tehty täällä. Missä se tuommoinen simulaattori? Se on tehty ihan tässä tilassa, missä nyt ollaan. Että tässä oli mulla on yksi diplomityöntekijä vuoden verran töissä ja hän tämän niin kuin tähän malliin loi. Eli jos ajatte Hirvaskankaan ohi nelostietä etelään tai pohjoiseen ja käytte siinä sitten vaikka tämä niin Hesburgerissa syömässä, niin siinä vähän eteenpäin, kun lähtee katsomaan sen toinen rakennus lukee spektrikatolla, niin siinä rakennuksessa. Kyllä, siinä missä aivan näin. Spektritiloissa, siinä on meille akkola muutakin toimintaa, mutta meillä on siinä se koulutustila, tai tämä koulutustila, että tässä pystyy. Ja tervetuloa vaan vierailulle, kunhan etukäteen sovitaan, niin kyllä täällä on mahdollista käydä ihan fyysisesti paikan päällä. Niin, ja sitten vielä niin se ajatus sitten siitä, että tervetuloa vaikka jossain vaiheessa töihin, että hyvin monennäköisiä työtehtäviä. Joo, on. Nimenomaan, että en mä tiedä, onko se enää niin, mutta aika varmasti moni kaupunkilainen ehkä mieltää traktorit semmoisiksi niin kuin yksinkertaisiksi kapistuksiksi, joilla niin kuin on lähinnä rautaa ja raskasta rautaa, mutta kyllä se on nykyaikana enempi niin kuin tietokone, monta tietokonetta pyörien päällä, jotka liikkuu. Et se softa siinä on, niin kuin, joka tekee sen traktorin ominaisuudet nykyään. Ja vielä viimeisenä ajatuksen, eihän nämä itsestään pysty niin kuin ajamaan nämä traktorit vielä, että eihän se... Ei semmoista ole kuitenkaan. No on semmoinen tietysti tämä automaattiohjaus olemassa, että ne niin kuin satelliittipaikannuksen avulla, mutta edelleen se vaatii sen kuljettajan ajamassa, mutta varmasti sekin päivä tulee. Itse asiassa on sitä kokeiltu jossain yliopistossa sitä, että siellä niin kuin ei traktorissa tarvitse enää ohjaamaan, se vaan itsekseen tekee hommia ja kaveri valvoo siinä pellon vierellä. Mutta ongelmaksi tuli silloin, että se ihminen tylsistyy siellä pellon varassa, kun sillä ei ole mitään tekemistä. Eli siinä tulee taas tämmöisiä ongelmia, että se motivaatio sitten saattaa niin kuin kadota siltä työntekijältä, kun sen työ käy niin kuin liian helpoksi. Sen ei tarvitse enää tehdä yhtään mitään. Eli tämmöisiäkin juttuja tässä varmasti, kun niin kuin robotiikka tulee olemaan päivän sana, mutta se, että ei ihminenkään niin kuin ihan semmoista kovin yksitohjelta hommaa halua tehdä loputtomiin. Mutta tosiaan niin sanotaan, että työpaikkana kyllä tarjoaa niin kuin monenlaista tämä traktorimaailma. Että tässä on niin kuin kaikki tekniikan osa-alueet ja tietysti muitakin osa-alueet. No mikäs Jyrki sua innostaa sun työssä? No kyllä se on tekniikka minua eniten innostaa, että olen kuitenkin teknisesti orientoitunut ihminen ja tietysti tässä kun tämä tekniikka koko ajan kehittyy, niin aina on niin kuin uutta opittavaa. Se on tietyllä lailla rasitekin, mutta kyllä se on ehkä se voimavara, että aina niin kuin tulee uutta ja oppii uutta. Kyllä se on niin kuin selkeästi se kantava voima ja sitten tietysti tuommoiset niin kuin ajoneuvot kiinnostaa yli kaiken, niin autoinsinööri olen koulutukselta, niin tämä nyt on Suomessa ehkä
Valtra on ehkä eniten, niin kuin, jos miettii jotain Uudenkaupungin tehdasta, niin se nyt on lähinnä semmoinen tehdas, missä kootaan. Joku sanoi hyvin, että se on niin kuin tehdas vailla sielua, että siellä ei varsinaisesti suunnitella mitään, vaan ne vaan kokoaa niin kuin muiden suunnittelemia autoja. Mutta täällä kuitenkin vahvasti vielä suunnitellaan itse nämä laitteet ja tuotteet ja näin poispäin. Paljonko teillä on niin työntekijöitä niin kuin ylipäätään? Niin kuin... Just näin semmoisen, että 960 taitaa olla päiväinen luku. Elikkä vajaa 1000. Kyllä. Eli aika monelle työpaikalle. Joo, ja nythän meillä on kova haku päällä, kun meillä on tuota tilauskanta ihan hurja. Olikohan niin, että tuonne pitkälle kevääseen meidän niin kuin tuotanto on jo myyty. Et jostain syystä tämä korona ei ole niin traktori teollisuuteen purut. Ja ehkä just sen takia, että ruokaa nyt aina tarvitaan ja maanviljelijöiden työtä, niin se ei sillä lailla ole tota, voisi sanoa, että tuntunut meillä ehkä millään. Suurimpia riskejä on se, että varsinkin kun silloin keväällä Italiassa korona-aalto pyyhkäsi vahvasti, niin meidän osa toimittajat on paljon Italiasta tulee osia, niin niillä meni tehtaat kiinni, ja sitten meitä loppuu osia. Se on niin kuin se. Jyrki, tänne on tullut pari kysymystä, että mitä sä odotat nuorilta työhön tai työharjoitteluun tulevilta, mitä osaamista tarvitaan? Kaikista tärkeintähän on se asenne siihen työntekoon. Kyllä se niin kuin on se ykkösasia, että työssähän aina pystyy oppimaan ja näin, jos on sitä motivaatiota ja oikea asenne siihen työntekoon. Et se on niin kuin se ykköslähtökohta. Vaikea sanoa nykyään, koska enempi niin kuin melkein sanoisin näin, että nykyään pitää olla valmis siihen jatkuvaan opiskeluun. Että semmoinen ajatus, että tämä käyn jonkun lukemassa jonkun ammatin paperit ja sitten työskentelen sen jälkeen niin kuin jatkuvaan niillä papereilla, niillä tiedoilla, niin se ei oikeastaan enää varmaan onnistu missään työssä juurikaan. Että siellä koulussa haetaan semmoinen tietty perus teoriaosaaminen, joka sitten mahdollistaa sen jatkuvan opiskelun työelämässä. Kyllä. Eli teoriatieto. Miten sitten tämmöinen käytännön, että jos on niin vaikka tämmöisiä kavereita, jotka on innostuneita mopoista ja autoista ja rassailee niitä? No joo, kyllähän se tällä alalla ilman muuta on etu. Se on ehkä nykyään, sanotaan, että kun maatilat Suomessakin vähenee, niin sittenkin syntynyt ja kasvanut maatilalla, niin niitä kavereita ehkä tulee vähempi ja vähempi, joilla on sitten oikeasti sitä traktorin käyttökokemusta tai muuta kokemusta, koska maatilat vähenee, ei ole niin paljon enää maatilan lapsia. Että itse ainakin, mitä olen palkannut tähän vuosien varrella ihmisiä, niin jos ihmisellä on ollut niin kuin maatilatausta, on niin kuin nähnyt maatalon elämää, niin kyllä se on aina iso plussa. Ilman muuta siinä on niin kuin, ainakin itse on pitänyt sitä hyvin tärkeänä oleellisena juttuna, että tietää pikkusen niin kuin traktorista, että missä sitä käytetään ja mihin töihin sitä käytetään. Ja jos on rassannut jotain tämmöisiä niin kuin polttomoottorivehkeitä. Joo, siis kyllä. Kaikki on kotiinpäin, että mitä tekniikan kanssa on ollut tekemisissä. Ja sit nykyään, kun niin kuin sanoin, niin traktori on enempi ja enempi niin kuin tietokone verkostopyörillä. Niin kyllähän tämmöinen softa ja digiosaaminen, koodaaminen on myös sitä. Eli aika laajasti pitäisi olla sitten siinä, että pelkästään mopon rassaaminen ei ole se juttu, vaan pitäisi niin kuin ymmärtää sitä digiesiä. Ja sitten tässä pari kysymystä vielä. Että... Ja, sekin. Kyllä, eli kaksi kysymystä olisi vielä täällä jonossa. Että nyt kun korona on ollut päällä, niin onko Valtra esitellyt toimintaansa esimerkiksi kansainvälisille vieraille paljon virtuaalisesti? On, kyllä. Esimerkiksi tämä kyseinen G-sarja, niin lanseerattiin virtuaalisena silloin elokuussa. Tavallisestihan meillä uuden mallin lanseeraus on semmoinen
tapahtuma jossain maassa ja sinne kutsutaan sitten X määrä lehtimiehiä ja asiakkaita ja niitä kestitään siellä ja siihen palaa aika paljon rahaa, mutta nyt koronan takia tämä keisaria tehtiin ihan niin kuin virtuaalilanseerauksena. Ja se sai kyllä hyvän vastaanoton ja se sitten tavoitti kuitenkin enempi ihmisiä kuin semmoinen perinteinen fyysinen lanseeraus. Ja on meillä ollut siitäkin puhetta jo, että meillähän käy tuossa tehtaalla, tai kävi ennen paljon asiakkaita ja vierasryhmiä kiertämässä, niin tutustumassa siihen tehtaaseen ja sen korvaaminen virtuaalinen esittelynä. Ja siitä tiedän, että on jo ollut puhetta, että voisiko sen ainakin osittain korvata siltä, koska siellä tehtaalla liikkuminenkin siinä on aina omat riskinsä, siellä on paljon rukkiliikennettä ja muuta ja tämmöisiä onnettomuusvaaroja ja muuta. Kyllä se on, virtuaalisuus on niin kuin päivän sana. Miten sellaista vieraista, niin miten se kielitaito? Tarkoitatko tehtaan? Vaikka siis näissä huoltomuutossa? No me koulutetaan näitä ulkomaan eläviä niin kuin englannin kielellä. Suomi ja englanti on ne kielet, mitkä mulla itselläni taipuu, mutta on tuossa kollegoilla sitten ruotsin kielen, saksan kielen, venäjän kielen taitoa, mutta käytännössä me kuitenkin niin kuin meidän koulutuskieli on suomi tai englanti. Ja englanti on oikeastaan se bisneskieli kyllä, millä niin kuin nykymaailmassa pärjää, mutta niin, se ehkä tuosta vielä nostaa silleen, että jos ajatellaan tällaista perustraktoriasentajaa, niin englannin kielen taito on kyllä oleellinen. Kyllä se on niin kuin, se mahdollistaa sen, että sä pystyt hyödyntämään paljon paremmin niin kuin dokumentaatiota ja muuta, koska mekin tehdään kaikki materiaali ensin aina englanniksi ja sitten se vasta käännetään suomeksi. Et monesti sitten kaikkea ei käännetä, jolloin se jää sitten niin englanniksi forever ja se on sitten vähän se henkilökohtainen voi, jos ei sitä sitten pysty lukemaan. No niinpä. Kiitoksia Jyrki tosi paljon tästä esittelystä ja tosiaan pieniä teknisiä ongelmia meillä oli alkuun, mutta toivottavasti nyt päästiin kaikki kurkistelemaan, mitä kaikkia ihmeellistä te teette siellä tosiaan Hirvaskankaalla ja toivotaan sulle tänään jatkuu koulutukset siellä virtuaalimaailmassa sitten muihin maihin, niin toivotan sulle oikein hyvää päivänjatkoa ja joulun odotusta. Joo, meillä itse asiassa norjalaisia asentajia koulutetaan tuossa nyt Teamsin kautta. Eilen aloitettiin ja tänään jatketaan. Sekin tehdään nyt sitten näin. No niin, kuulostaa oikein hyvältä. Joulua ja jouluodotusta ja joulualusaikaa kaikille minunkin puolesta. Hyvä. Kiitoksia. Ja nyt tosiaan me sukelletaan sitten täältä Äänekosken suunnalta, matkataan sitten Pihtiputaalle ja Hubtechiin. Me tehtiin pieniä vaihdoksia tähän aikatauluun, että saadaan tuo Viitasaari tulee sitten myöhemmin koittaa saada linjoille, mutta nyt on Pihtiputaan vuoro ja Pihtiputaalta meille kertoo Mika sitten. Vaanasen Mika vähän, että mikä on Mumo-sovellus ja miten terveysteknologiaa hyödynnetään, taikka minkälainen toiminta teillä, tai mitä te teette Pihtiputaalla, me kuullaan kohta tästä lisää. Tervetuloa Mika. No niin, huomenta. Hyvää huomenta. Esittele vaan Mika, että kuka sä oot ja mistä tulet? Joo, Vaanasen Mika. Pihtiputaalla. Tämmöisen terveysteknologia-alan yrittäjänä on ollut jo muutama vuosi. Sitten aikaisempi koulutus mulla on tuossa on ollut hoiva-alan yrittäjänä ollut, meillä on kotipalvelua ollut ja Kivijärveltä kotoisin ja lähtöisin ja niin kiertää kyllä toi saakse. Joo, jatketaan. Tuo kiertää vaan, niin aina toi uudestaan toi ääni mun korviin, niin hankala puhua, mutta jatketaan vaan. Niin Joo, tosiaan niin Kivijärveltä on kotoisin ja on sitten tuonne Kainuussa opiskellut sitten
aika monta vuotta. Kävin siellä urheilulukio ja sitten sieltä jatkoin Kajaanin ammattikorkeakouluun insinööriopintoihin. Ja sitten sen jälkeen oli erilaisissa kehityshankkeissa ja tehtiin Honkarakenteellekin e-liiketoimintajuttuja ja muita. Ja nyt sitten sen jälkeen oli hyvin hoiva-alan yrittäjänä ollut. Ja nyt 2017 pelkästään tätä Mumo-juttuja, eli Mumo Suomen kotihoitotekniikan toimitusjohtajana on. Eli meillä on tämmöinen palvelu terveys- ja hoiva-alan toimijoille. Eli sieltä löytyy tämmöisiä etävastaanottoalustoja sekä kotihoitoon, hoivakotiihin ja löytyy etävastaanottoalustaa löytyy. On siellä virtuaali odotushuonetta ja muuta. Tämmöisiä ollaan rakennettu. Ja tuossa oikeastaan oltiin tuossa noin viimeiset pari vuotta tehtiin tämmöiselle amerikkalaiselle lääkejättiyhtiölle kuin Baxteri tehtiin tämmöinen koulutusalusta, eli perustuu meidän Mumo-teknologiaan, niin liittyy dialyysipotilaisia heidän kotiuttamiseen nopeammin kotiin niiden laitteiden kanssa. Eli he saa meidän tekemän Mumo-alusta, missä on kaikki ohjeet videoilla ääneillä, siellä on ruokavaliot. Saa ekana sen tabletin sinne kotiin ja opiskelee sen tulevan dialyysilaitteen niin sanottu etänä. Ja sitten palaa sinne sairaalaan, sitten saa sen laitteen, dialyysilaitteen mukaan ja meidän Mumo on sitten taas lähtee kotiin. Ja siellä on myös yhteydet sitten hoitajia ja lääkäriä, että saa sieltä sitten tarvittaessa sen avun. Ja mitä siinä on niin kuin todettu myös, että se apu on lähellä. Ja se koulutus ja laitteiden käyttö lähtee paremmin siellä kotona, että potilas ei seilaa sitten sen lääkäriaseman tai sairaalan ja kodin väliä sitten. Ja tuosta vielä noista meidän mummoista, niin nimihän tulee Pihtiputaan mummosta, niin kohoten nimellä toimittiin aikaisemmin, mutta muutettiin mummoksi. Eli asiat pitäisi tehdä niin hyviä yksinkertaisesti, Pihtiputaan mummokin osaa näitä käyttää sitten. Niin joo, voisi jaetapa vielä toimia vähän näyttö, tuosta unohinkin. Eli tuossa jo käytiinkin lävitä, eli meidän mummossa on sitten kolme muuta osakasta toimii tässä meidän mummossa. Jyrki Suominen vastaa tuosta ohjelmistokehityksestä, Lari Tirkkonen on hallituksen PJ ja ideanikkari myös, ja sitten Tuomas Saarinen vastaa markkina-asioista ja tekee meidän esitteet ja web-sivut ynnä muut sitten, ja toimii sitten kun tehdään sopimuksia, niin siinä sitten sopimusneuvottelijana sitten tässä kaikki asiakirjat on kunnossa sitten. Ja me ollaan tämmöinen verkostoyritys, vaikka mä oon täällä Pihtiputaalla, niin Jyrki Suominen toimii Taivassalossa, eli siellä meren äärellä, ja sitten Tuomas Saarinen Jyväskylässä ja Lari Tirkkonen Laukaassa sitten. Ja tuossa on niin kun jaettu tuo kuva niin tuosta meidän tuotteista, että toi mitä meillä on niin kun hoivakoteihin ja osastoille. Tuossa on niin kuin lähinnä ollut tähän korona-aikaan, nyt tämä on niin kuin käytössä tai keväällä lanseerattiin, niin eli läheisten tapaamisiin, jotka sitten ja asiakkaat eli potilaat tai asukkaat on osastolla tai hoivakodissa, niin pystyy sitten tekemään ne vierailut ja voidaan hyödyntää sitten myös etälääkärin vastaanottoa, että sovitulla ajalla vaan lääkärit tai vaikka haavahoitajat on sitten yhteyksissä sinne hoivakoteihin ja asukkaan vointiin liittyviin asioihin sitten. Ja tuosta sitä mainittiinkin. Tämä on saanut hyvän suosion. Nyt viedään kovasti eteenpäin tätä meidän etäoiva-ohjelmistoa eli kotihoitoon. Eli meillä on siellä nyt saadaan kaiken näköisiä digisisältöjä, voidaan hyödyntää. Meillä ei olla niin sanotusti palvelun tuottaja tai sisältöjen tuottaja, että me hyödynnetään olemassa olevia. Tai jos joku tarjoaa sisältöä, niin voidaan yhdistää tätä meidän Mumo-alusta, yhdistää ne sitten yhteydet tekee ja muut, että toimii se
Ja meillä on sitten uutena on tämmöisiä kodinturvasensoreita saadaan tähän lisänä myös sitten. Ja tässä on ratkaisuna yritetty ratkaista niin, että mahdollisimman vähän tulee niille hoitajille härpäkkeitä ja kännyköitä ynnä muuta käyttöä, että kaikki tulee sitä mumon kautta. Ja sitten ollaan mukana tämmöisessä älyhoiva-robottihankkeessa, missä taas mumo sitten tekee ne yhteydet sinne sitten kotoa ulospäin ulkomaailmaa, niin senkin takia tuossa, kun meillä on tietoturva ponnistettu alusta ja on white hatit ja valkohatut, on aika ajoin tekee sitten tähän niin sanottuja hyökkäyksiä sitten. Ja jos sieltä löytyy jotain, niin niitä korjataan, mutta aika hyvin nyt ollaan päästy eteenpäin. Sitten tämä etävastaanottoratkaisu on taas niin kuin tämmöinen selainpohjainen, niin on toimitettu sitten tämmöisiä niin kuin lääkäriasemille, siellä on virtuaaliodotushuone ja sieltä sitten se hoitaja voi poimia sitten se asiakkaan siihen hoitoketjuun ja jopa heti voi siihen sitten lääkäri yhdistää tai terapeuti. Ja meillä on vahvat tunnistautumiset käytössä myös tietysti siellä ja tarvittaessa voidaan tämmöisiä etädiagnostiikkalaitteita liittää sitten myös mumoon sitten lisänä. Tuossa sitten sanoikin, että tietysti ollaan kotimainen toimija, vielä pihtiputaalainen toimija. Joskus siitä on hyötyä, joskus ei. Liittyen näihin, kun moni tietysti ajattelee, että eihän tätä pihtiputaalta voi tulla tämmöistä, että mitä tämä on, mutta kyllä siinä sitten, kun monesti keskustellaan se asia loppuun, että kyllähän tämä toimiva systeemi on jo luotettava systeemi. Ja tietysti tämä data säilytään täällä Suomessa, meillä on omia palvelimia käytössä myös. Ja yritetty, että ei niinkään tarvitse hirveästi tämmöisiä IT-tukia ynnä muita sitten, että ja toki se, että tuossa meidän näitä ulkoasuja, niin mitä on, niin me voidaan aina toteuttaa sitten tilaajan näköisellä brändillä, eli siellä on tilaajan värit, logot ja kaikki muut, että mun ei välttämättä tarvitse näkyä sitten missään, että voidaan toteuttaa tämmöisiä alustoja myös. Ja tuossa mun yhteystiedot, mutta mä näytän nyt tuossa viimeisimmän sitten. On tehty tällä viikolla on Apple eli iOS-testissä meillä mumo 1.0 ja 2.0, niin tässä nyt on vaan muutama valikko. Tämä on se mumo 1.0, missä tehdään niitä etävierailuja sinne hoivakoteihin tai osastolle tai etälääkärin vastaanottoja. Tämä nyt on meillä Apple Storessa, ei ole vielä julkinen, mutta jossain vaiheessa julkistaa, niin tämä on menossa nyt sitten Jyväskylän kaupungille hoivakoteihin. Meillä on lupa mainita, kun sopimukset on paperissa, että on tämä menossa, tämä iOS-versio. Tämä aikaisemmin ei ole ollutkaan. Ja meillähän tässäkin myös toimii, ei ole nyt virtuaalijuttuja, mutta niin kuin toi Valtra esitteekin sanoi, että kun ne on hyvin saatavilla ne ohjeet ja kaikki muut, niin meillähän löytyy myös, tähän voidaan laittaa myös käyttöohjeita, muita vaikka taloon tai hoivakodin kriittisiä ohjeita, jopa se pelastussuunnitelma tai miten toimit tulipalotilanteessa, niin ne löytyisi tästä heti, olisi luotettavissa. Ja se, että tässä on myös se, että jos eri hoivakodeilla on niin kuin käytössä näitä etävirtuaalitabletteja, niin tässä voidaan sitten niin sanotusti vaikka niin kuin Pihtipuda ja tuolla Viitauniossa ja Piirsaarella on käytössä, niin ne voi ne hoivakoditkin soitella sitten keskenään. Vaikka ne yököt, tiedänkö yöturja on tehnyt siinä 3-4 aikaa väsyttää aivan mahdottomasti, niin voi vaikka soitella, että hei, miten menee ja onko kaikki hyvin. Ja jos varsinkin vielä ollaan yksin töissä, niin onhan semmoista lisää sitä turvallisuuden tunnettakin myös hoitajakin kesken vielä sitten. Ja sitten jos tarvittaessa halutaan niin tarkasti soittua, että onko kaikki hyvin, niin tätä kautta sekin voidaan tehdä. Mut tämmöinen nopea esittely tästä meidän mumosta, mitä me tehdään sitten.
Heräskö teille mitään kysymyksiä ynnä muuta tästä? Nyt ei ole tullut yleisöltä vielä kysymyksiä. Tuossa hetkittäin oli kuvan kanssa pientä ongelmaa, mutta toivottavasti nyt taas kuvaa näkyy. Eli pieniä teknisiä häiriöitä meillä tänään, mutta ei anneta se häiritä, koska täällä me harjoitellaan kaikki. Mites Mika, mikä sua innostaa sun työssä? Mikä on se juttu, mikä saa niin kun askeleen pysymään keveänä? No ainakin se, että tietysti kun mä tällä hoiva-alalla nyt ollut, niin, niin kuin tämmöistä uuden kehittäminen niin kuin innostaa. Mutta joo, kyllä, se on niin kuin se, että uuden kehittäminen, mutta ei ole sitä se kehittäminen, vaan se, että kun niitä saadaan myös vielä tuotantoonkin, niin se vielä innostaa enemmän. Että, jatkuva kehittäminen, sehän on aika raskastakin ja kyllähän se on aika uuvuttavaakin myös sitten. Että niitä ratkaisuja, alustoja ja muuta, niin ei ne hetkessä synny. Ja se on kova työn tulos ja testauksen tulos. Ja tarvitaan tiimiä siihen taustalle ja ohjelmistokehitystä ynnä muuta. Ja sitten tuli tällainen kysymys tuolta yleisöltä, että miten hyvin asiakkaat tiedostaa tietoturvan merkityksen? Kyllä, no varsinkin nyt, kun tuli tämä vastaamo juttu, niin, varsinkin nyt se vielä tiedostetaan ja meiltä kysytään kanssa. Meiltähän löytyy kaikki tietoturvan dokumentit, mitä sitten voidaan toimittaa sinne asiakkaalle. Ja tietysti ne liittyy siihen asiakkaan laatuun, prosesseihin ynnä muuta, niin kuin meidänkin, että ne on kunnossa. Niin ne on niin kuin ratkaistu ja löytyy. Niin kuin sanoin, niin varsinkin tämän vastaamon tapauksen kautta, niin tässä on herännyt sitten ihmiset, jotka hankkii, että on tämä tietoturva ja ynnä muut on erittäin tärkeää niin kuin ne onkin. Ja sehän näissä on niin kuin aina riskinä näissä, kun näitä rajapintoja, eri ohjelmistot ja rajapinnat yhdistellään ja miten ne yhdistellään, niin sieltähän se tieto voi joskus livahtaa sitten väärin käsiin. Tai ne vahingossa vilahan vaan, niin kuin näitähän nyt on tiedossa, että niitähän yritetään etsiä ja murtautua. No miten sä ajattelisit, mikä on tärkein tulevaisuuden taito, jos ajattelee vaikkapa teidän alaa, taikka miltä tulevaisuus näyttää sun mielestä? No haasteitahan tässä on, niin kun, jos vietetään ihan tätä hoiva-alaa. Hoitajia on yhä vähempiä, hoidettavia enempi. Sehän on haaste. Ja sitten, miten saadaan niitä opiskelijoita sitten vaikka lähihoitajia tai hoitajaopintoihin, niin myös tämmöisillä uusilla teknologioilla siihen, kun otetaan myös siihen koulutukseen mukaan ja työhön mukaan, niin voitaisiin myös saada niin kuin niitä nuorempiakin sitten innostamaan hoiva-alasta sitten. Et se on niin kuin haasteena. Ja sitten se, että uskalletaan kokeilla ja ottaa uusia ratkaisuja, teknologioita mukaan ynnä muuta, niin se on myös sitten. Semmoista uskallustakin pitää olla. Ja joskushan se voi mennä, että ei nämä toimikaan tai tämä ei ole hyvä. Niin. Mutta se, että jos ei niitä koskaan edes kokeiltukaan, niin ei niitä voi tulla ratkaisujakaan mistään. No näinpä. Ja sitten tuli tällainen kysymys, että onko tulevaisuus hoivapuolella menossa siihen, että etähoito on normi? Mikä on siinä ihmisen kautta hoitajan rooli? No on menossa kyllä, tai siis pitäisi mennä siis, että osa hoidosta tai käynneistä tai yhteydenpidosta voitaisiin pitää niin kuin etänä. Ja tätä kauttahan sitten jäisi enempi aikaa siihen fyysiseen hoitamiseen, kun sieltä jäisi jotain tämmöisiä tarkistuksia, välinkulkuja vähemmälle, niin tämähän niin kuin lisäisi vaan sitä hoitoaikaa fyysisesti siellä kotona. No mummokaan ei niin kuin jaa lääkkeitä, mutta se auttaa sen lääkkeen, jos siellä on vaikka omaishoitaja, niin hoitaja voisi tulla sitä kautta, voisi katsoa ne lääkkeet yhdessä. Tai mummo voi muistuttaa niiden lääkkeiden otosta. Tai mummo voi muistuttaa vaikka syömistä, juomisesta. Mutta ei, mummo ei vie suihkuun. Niin että siihen tarvitaan kyllä sitten niin oikeasti
Kyllä. Sitten tällainen kysymys, että miten nuoret saisi innostumaan alasta? Miten yhdistetään hoitoalan osaaminen ja tarvittava digiosaaminen? No, niin kuin tuossa vähän jo mainitsin, niin kyllä tämmöisellä niin kuin että otetaan uusia teknologioita myös tähän mukaan tähän hoivajuttuun. Ja itse asiassa täältä voisi löytyä ihan niin sanottuja digihoitajiakin voisi löytyä, ja markkinarakokin varmaan löytyisi, että hoidettaisiin niin kuin tietyt asiat, niin kuin sovittaisiin, että etänä hoidetaan tietyt asiat ja olisi niin kuin digihoitajat siinä sitten erikseen. Ja joku tykkää tehdä diginä ja joku tykkää tehdä fyysisesti ja kulkea niitä asiakkaiden luona niin kuin fyysisestikin, että monenlaista siinä tarvittaisiin. No entä, onko Pihtipudas hyvä paikka tehdä tällaista digikautta ohjelmiston kehittämishommaa? Kysymys tuli. Joo, on. Ei tämä niin kuin, minähän välillä voi olla, tai jos on, niin vaikka mökillä tuolla Kivijärvellä, mä teen sieltäkin tämä homma. Ei tämä niin kuin fyysiset etäisyydet ei ole enää niin kuin ongelma, koska nämä netit ja nettiyhteydet ynnä muut toimii ja puhelimet toimii, niin se ei niin kuin, että kaikki pitäisi olla samassa paikassa, niin se ei ole sitä nykypäivää enää sitten. Harmi vaan tuonne, kun ei saatu sinne Kivijärvelle Talviaslahin kylälle sitä valokaapelia, että mä olisin loppumatka vetänyt itse omalla kaivinkoneella sitä kaapelia. Et joskus, kun on niin paljon lomalaisia ja muita, niin pitää tulla tänne Pihtiputaalle sitten pitämään palaveria. Kyllä. Mitä sitten ajattelet omaa polkua? Missä vaiheessa olet ajatellut sun hoitopolkua tai hoiva-alaa, kun olet tullut töissä, että tämä on se tulevaisuus? Missä kohtaa sä hoksasit, että mennään tähän suuntaan? No oikeastaan 2012-2013 perustettiin tämä yritys ja ollaan niinkin pitkään toimittu, mutta siinä sitten välillä oli silleen holdissa ja vuosi oli, ettei oikeastaan tehty yhtään mitään. Ja se johtui ainoastaan siitä, kun tämä tekniikka ei ollut kehittynyt, niin ei näitä voi viedä asiakkaalle tuonne kotiin. Että tästä enempi tästä on vaan haittaa. Ja oikeastaan sieltä asti on ollut ja sitten oikeastaan pari vuotta sitten meillä on ollut nämä tuotteet niin hyviä, että näin. Ja nyt on tietysti tuotannossakin ja tullaan ne käyttävät, että näitä voidaan jo luotettavin mielin viedä sitten asiakkaalle. Ja tuosta nykyään on tullut näitä erilaisia sensoriasioita, sensoritekniikkaa, älysensoreita ynnä muuta, niin on nyt tullut uutena sitten vielä tässä viimeisen puolen vuoden aikana, mitä mekin on sitten yhdistelty tähän meidän mumoon ja muun muassa meitä tuossa meidän yhteistyökumppanin kautta niin on myös tuossa tämmöinen älyjuomakuppi, joka siihen kaadetaan sitten, kun vanhuksillahan se, että ne ei muista juoda ja ne voi sitten niin sanotusti elimistö kuivaa ja sitten ne voi joutua siitä kautta sairaalaan, varsinkin kesällä tai talvella, niin tämä mittaa sitä nestetasapainoa sitä kupista, että häviääkö sieltä nestettä tai ei. Ja sitten mummolla voidaan katsoa, että meneekö se sille koiralle se, kaataanko se mummo sille koiralle se veden vai tai kukkarukku. Niin, tämmöisiä uusia teknologioita nyt sitten vielä hyödynnetään tähän mukaan, että on ihan mielenkiintoisia ja toimiviakin. Hienoa, ja nyt me saatiin tänne meidän oikea haastattelija, eli Miro linjoille, ja Mirolla on varmaan sinulle lisää kysymyksiä. Tosiaan teknisistä haasteista on nyt varmaan selätetty, ainakin tuo Karstula olisi suunnassa mukana, niin saako sinä Miron sieltä äänen auki ja nyt sun kuvakin näkyy? Niin. Joo, nyt varmaan pitäisi kuulla. Kyllä. Mä vähän osittain meni ohi toi, mitä sä ehdit tuossa kysyä, kun tätä tekniikkaa tätä järjesteltiin, mutta mitäs mulle täällä olisi sitten? Mikä on niin kuin mielestäni tärkein tulevaisuuden taito? No tulevaisuuden taito on tietysti asenne, niin kuin tuossa tuli toi, tai niin kuin, että asenne pitää olla kohdillaan, kun ja uuden oppiminen ja se, että on kiinnostunut asioista ja käy katsomassa ja vaikka joskus joku asia tuntuu vastenmieliseltä, niin kuin itsekin on tuossa joskus, kun oli aika paljon reissussa ja sitten oli kutsuja ja muita ja sitten vaikka Jyväskylän suuntaan, niin ei millään olisi
viihtely lähtee. Sitten kumminkin se meni, niin sitten aina jotakin saa. Että se asenne ja sitten se uuden oppiminen ja se, että niin kuin tuossa koulutuksestakin, jos nyt jos joku menee niin kuin kiinnostaa joku ala, niin no menee sinne kouluun ja katsoo, että onko tämä nyt sitten. Jos se jossain vaiheessa rupeaa tuntua vaikka siinä puolen vuoden jälkeen, että ei tämä ole mun ala, niin ei sitä kannata hävetä, vaihtaa sitten toiseen, mikä kiinnostaa. Turha sitä on niin kuin jatkaa sitä, niin kuin, jos tuntuu, että se ei niin kuin kiinnosta, ei tämä ole minun juttu. Joo. Ja sä kerroit, että teillä oli kansainvälistäkin yhteistyötä, niin olisiko tähän niin kuin jotain, miten te haluaisitte laajentaa tätä niin kuin vielä tätä kansainvälistä touhua? No joo, kyllä sitä koko ajan niin kuin tuossa on nyt sitten viritteellä esimerkiksi tämä älyhoiva robottisuhteen, että se saadaan täällä Suomessa nyt sitten testattua ja muuta, niin heti sitten lähettäisiin KV-juttuille. Ja meillä nyt mummoja on tuossa Pohjoismaissa, kaikissa Pohjoismaissa käytössä, paitsi ei Islannissa, niin toki senkin laajentaminen on nyt hidastunut, vaikka tämä koronajuttu ei nämä auttaa, mutta kun ei ole enää, niin kuin se meidän kumppanikin sanoo, kun ei ole enää messuja ja tämmöisiä, että ihmiset kohtaa siellä fyysisesti, niin on haasteellista niin kuin sit saada kauppaa. Eli tämä on niin sanotusti meidän mummollekin tuonut, sitten meidän muutkin tuotteet, niin se oli paljon helpompaa, kun tuolla kävit sitten vaikka apuvälinen messuilla ja muuta. Niin ne on aika pitkiä nyt nämä prosessit, että saat sitten asiakkaaksi. Joo. Onkohan meillä tullut siellä chatin puolella lisää kysymyksiä? Chatin puolella ei ole kysymyksiä nyt, että vielä jos sulla on jotakin takataskussa, niin kysy yhdessä. Mikä on siellä nyt lämpimänä? Niin, olisikohan mulla vielä jotain hyviä polttavia? Mä oikein tiedä. Sinne on aika hyvin tullut jo kaikkein kyllä vastausta. No miltä, Mika, ajattelet, miltä näyttää hoiva-ala 5 vuoden päästä? No hoiva-ala näyttää siltä, että edelleen on pula hoitajista. Mutta siellä on yhä enemmän tämmöisiä teknologiaa mukana sitten ja koulutuksessa on mukana, hoiva-alasta puhutaan, niin on teknologiaa enempi mukana koulutetaan. Mutta positiivista kumminkin näyttää. Kyllä. Entäs mitä ajattelet, että mitenkä on, jos on ihminen ollut hoivatyössä pitkään, niin miten tämä teknologian käyttöönotto, kuinka helppoa se on? No on siinä haasteita, jos asennehan siinäkin ratkaisee. Ja sitten siinä ratkaisee myös se, että jos otetaan johonkin yksikköön tai kotihoitoon, on se sitten yksityinen tai julkinen se, että siellä esimies on myös innostunut siitä ja se vie sitä eteenpäin ja kannustaa ja kyselee, että onko miten käytetty, onko laitteet tai ratkaisut oikealla asiakkaalla, voiko vaihtaa, voiko tehdä jotain muuta. Että asenteesta sekin on kiinni. Eli asenne on aika ratkaiseva sitten. Ja se, että monesti sitten jäähän siihen, että kun näin on tehty ennenkin, niin tehdään nytkin. Niin enkä halua oppia uutta. No entäs sitten asiakaspuolella se teknologian tavallaan vastaanotto? Mitenkä mummot kokee sen? No joo, mitä nyt on kokemuksia ollut, niin siellä on sekä että, mutta enempi on niitä positiivisia, että on niinkin, että yksikin mummo innostui todella paljon, kun se oli menossa lonkkaleikkaukseen tai se oli käynyt lonkkaleikkauksessa jumppaamaan ja oli todella innostunut. Sitten se soittaa mulle, että ei minä tämmöistä tarvikaan. Sitten kotihoidon kanssa käymään ja sitten vaihdetaan toisen asiakkaalle. Mutta toisaalta taas sitten on semmoisia, jotka on tyytyväisiä siihen ja läheiset on tyytyväisiä sitten, että ne läheisetkin saa kontakteja sitten niihin mummoihin ja vaareihin tai mielenterveysasiakkaisiin tai vammaisiin sitten, koska monet läheiset voi asua niin kuin, ja asuvatkin jossain kauempana kuin se läheinen sitten. Et siellä on monenlaista, ja nyt tietysti kun tämä aika menee eteenpäin, niin nehän on jo oppinut käyttää monenlaisia älypuhelimia ynnä muuta, niin se sitten helpottaa, mutta valitettavasti on vanhemmat ihmiset, joilla on perinteinen puhelin tai ei ole vaikka kännykkää, niin kyllähän ne niin kuin valitettavasti
on tässä digiasioissa, niin aika eikä niitä voi vaatiakaan, niin ovat sitten niin kuin tipahtaneet siitä kelkasta pois. Mutta se on tätä historiaa ynnä muuta sitten tai nykyaika. Kyllä. Mitenkäs sitten ajattelet vielä tämmöinen kysymyksiä? Anteeksi. Tuosta niin, omasta kokemuksesta mulla niin itselläni on 83-vuotias äiti. Ja hänellä oli niin kuin ajatus, että tässähän ei vielä 80-vuotiaana niin kuin uutta tietotekniikkaa opetella. Ja nyt sitten tämmöisellä tablettilaitteella hän on sitten niin kuin kokenut, sitten, että tämmöinen tieto on saatavilla ihan joka puolelta ja niin kuin maailmaa. Ja hänellä oli niin kuin huoli sitten siitä, että tämmöinen niin kuin tavallinen tietokone, että kun hänellä käsi tärisee, niin se on hirmu vaikeaa sitten niin kuin käyttää. Niin jotenkin vaan tabletit osoittautui sitten niin kuin hyväksi ratkaisuksi. Eli vaikka se käsi niin kuin täriseekin, niin niitä on kuitenkin niin kuin helppo sitten tämmöisillä eleillä niin kuin käyttää. Joo. Ja mitenkä ajattelet sitten niin kuin ylipäätään niin kuin tämmöisiä niin kuin vanhusten niin kuin motoriikka, niin mikä on niin kuin se sopivin laite ylipäätään, että millä niin kuin vanhukset niin kuin voi niin kuin nettiä ja tämmöisiä palveluita käyttää? No joo, kyllähän sopivin laite on tabletti, ja sitten kun valitsen, no on niitä tulossa taas uudestaan, niin ne on aika pienikokoisia, mitä nyt on markkinoilla. No toki saadaan ne niin kuin isoakin tabletteja, mutta niin hinta on aivan siis posketon niissä, että niitä ei kukaan hanki. Mutta niitä on tulossa nyt kuluttajaversioita, isompia tabletteja, ja siihen tabletteihin vaikka saadaan sitten semmoinen kynä vielä käyttöön, niin se on vielä helpompi käyttää. Ja voihan siihen jossain vaiheessa varmaan tulee myös sitten, että voi näillä silmänliikkeelläkin ohjailla sitten, kun katsoo johonkin, niin kun ne kehittyy vielä. Mutta näitähän nyt on jo jonkun verran, mutta tabletti on minun mielestä ollut, ja mitä nyt kun ne on meikin tabletteja, mitä on toimittu käyttäneen, niin ovat osaneet. Mutta koko on valitettavasti, tuossa meillä oli isompiakin tabletteja oli jossain vaiheessa käytössä, mitkä sai niin kuin kuluttajaversio ja hinta oli kohtuullinen, niin ne olisi ollut vielä parempia, mutta ne lopetti sen valmistuksen. Mutta nyt ollaan menossa kohta taas varmaan niihin isompiin sitten. Kyllä. Onko jotakin muuta terveisiä vielä, mitä haluaisit kertoa, mikä lopuksi? No ei, mutta kun rohkeasti vaan, jos siellä on rohkeasti vaan, vaikka mullekin voi vielä erikseenkin ja voi ottaa yhteyttä, niin vastailen tai jos kiinnostaa, niin meidän mummon jutusta voin kertoa ja Pohjavallasta muutenkin tietysti kun on kokemusta sieltä, jos on niin kuin ja voin kertoa myös sitten, jos vaan voi olla avuksi. No ainakin hyvät joulun terveiset voi toivottaa ja uudet vuodet. Niin. Hyvä. Kiitoksia kovasti Mika sun ajasta ja ei muuta kuin oikein hyvää joulua Pihtiputaalle. Ja nyt tosiaan Miro, tässä sulle vielä isäntänä sellainen rooli, että vaihtukin. Okei, Miron kuva vaihtukin Viitasaarelle. Niin. Lennosta. Elikkä Miro, oletko sinä edelleen linjoilla? Kyllä. Tää. Hyvä. No niin, nyt näkyy tosiaan kuva näkyy kuitenkin Viitasaaren suunnalta ja lennättimestä. Eli nyt pääset haastattelemaan sinne Viitasaaren K-supermarket-kauppiasta. Kuva on teidän. No niin, tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Kertoisitko aluksi ihan itsestäsi tämmöistä perustietoa? No, mitä? Mä oon Kolehmäisen Minna. Toimin K-kauppias yrittäjänä kahdessa kaupassa täällä Viitasaarella, eli K-supermarket Viitasaaressa ja sitten tuommoisessa pienemmässä lähikaupassa K-market Koulumäellä. Olen toiminut kauppiana kohta 6 vuotta, joista 2 vuotta tuli nyt täyteen täällä Viitasaarella tämän kuun alussa. Ja. Joo. Mitäs muuta? Kuinka päädyit alalle? No, se onkin
pitkä tarina. Opiskelin kauppatieteiden kandidaatiksi ja sitten opiskelin vielä tradenomiksi. Eli tiesin, että kaupan alasta tykkään, mutta vähän vielä haki se, että miten mä voisin kaikki nämä mun kiinnostuksen kohteet yhdistää. Olen aina tykännyt asiakaspalvelusta ja ihmisten kanssa työskentelystä, toisaalta sitten myös numeroiden pyörittelystä ja olen tämmöinen hyvin tämmöinen laskelmallinen ja tykkään suunnitella ja näin, niin mietin, miten mä voisin nämä eri puolet yhdistää. Ja sitten tämmöisellä mietintätuumaustauolla hakeuduin sitten kauppaan töihin välivuodeksi. Ja siellä se ajatus sitten pikkuhiljaa kirkastui, että tähän voisi olla se juttu. Ja sitten vielä kun mieskin innostui mukaan, niin yhdessä lähdettiin tätä kauppiasuraa tavoittelemaan. Teille niin varmaan aika paljon tulee niin kesätöihin ihan nuoria. Ja niin varmaan paljon kiinnostaa just nuoria se, että kuinka niin sinne kauppaan pääsee vaikka ihan kesätöihin tai muutenkin sitten vaikka lukion tai muun ammattikoulun jälkeen, kuinka pääsee niin kuin työuraa siellä aloittelemaan, niin miten teille päätyy töihin? Meille päätyy hirveästi porukkaa töihin ihan avointen hakemusten kautta. Mitä me tehdään, niin me tykätään nuorista työnhakijoista, jotka on aktiivisia, eli eivät aina odota, että se työpaikka-ilmoitus tulee sinne nettiin auki, vaan jotka tulevat esimerkiksi kaupalla tervehtimään, kysyvät kauppiasta ja lyövät kättä päälle, no ei tietenkään korona-aikana nyt, mutta yleisesti tulevat kertomaan itsestä, että hei, mä oon tällainen tyyppi ja mua kiinnostaisi tulla teille kesällä vaikka töihin, tai lukion ohessa iltahommiin, tai mitä vaan, niin sellaiset on aina semmoisia kiinnostavia tapauksia. Hakemuksia tulee tyypillisesti aika paljon ja sieltä niin kuin porukasta kannattaa erottautua ja paras tapa erottautua on se, että mulla on joku muistijälki siitä kasvoista. Että hei, mä oon jutellut tämän tyypin kanssa tästä hommasta. Hirveän paljon tykätään työllistää nuoria ja ei ole sillä lailla mitään niin kuin pohjavaatimuksia, ei vaadita mitään koulutuksia tai ei ole mitään muuta tällaisia. Että tykätään siitä, että nuori on aktiivinen ja innokas, niin se oikeastaan riittää meille alkuun. Joo. Eli lyhyesti, siinä tulikin jo osaa, mutta niin kun, jos tiivistäisi tämmöisen hyvän työntekijän niin olemukset ja luonteenpiirteet, niin mitä ne olisi? No nimenomaan innokas ja aktiivinen ja sitten monesti mietitään, että ihminen nyt siellä vaikka vaan istuu kassalla päivät päästään tai illat, että eihän siinä, mutta työnantajan näkökulmasta niin työntekijä, joka haluaa kehittää itseään, on aina aktiivinen, on aina hyvä juttu. Sellaisia tyyppejä me pyritään löytämään, ketkä ymmärtää sen kaupan työn tai minkä tahansa työn arvon, mitä he voi siitä saada omaan tulevaisuuteensa. Koska jos se asenne on se, niin sittenhän se on niin kuin meillekin hyvä juttu ja eduksi. Et se ja sitten toinen on tietysti myös tämmöinen hyvin tärkeä piirre on se halu oppia ja into oppia. Et ei tulla vaan niin kuin leimata itseensä sisään ja olla töissä, vaan halutaan ymmärtää, kun hyllytät, niin oikeasti olet vastuussa vaikka kaupan tietyn tavararyhmän kannattavuudesta ja näin päin pois. Että tällaista niin kuin halua ymmärtää laajempia kokonaisuuksia, niin sen perässä ollaan aina oltu. Se on tosi tärkeä juttu. Joo. No sitten jos niin kun lähdetään miettimään tätä kesätyöpuolta, niin mikä on se aika, milloin sä suosittelet, että kannattaa hakea sitä kesätyöpaikkaa teiltä? No nyt edetään tietysti hyvin poikkeuksellista aikaa. Meilläkin on niin kuin ihan mahdoton arvioida, että mikä se meidän työvoiman tarve on kesällä tai minkä verran porukkaa vaikkapa täällä Viitasaarella tulee kesällä mökkeille. Sehän riippuu ihan tästä koronasta ja muusta, joten nyt tämän talven eli ensi kesän hakuja neuvon, että kannattaa laittaa ajoissa. Mutta ei kannata pettyä, jos vastausta ei kuulu. Monet työnantajat venyttää sitä päätöksen tekemistä. Yleensä mulla kääntyy katseet kesään tuossa helmimaaliskuussa. Silloin rupeaa vähän budjetoimaan, katselemaan, että minkä verran meidän vakituiset työntekijät on lomilla ja mihin väliin tarvittaisiin minkäkin ikäistä ja osaamistasoista henkilökuntaa. Eli silloin, jos vaikka sanotaan, että koulujen hiihtoloma-aikana, jos laittaa hakemuksen, niin se on semmoinen aika täsmäisku, ainakin niin kuin minulle. Joo.
Paljon teillä tällä hetkellä työllistää kauppa ihmisiä? Meillä on kahdessa kaupassa yhteensä 18 ihmistä töissä, plus sitten tietysti minä ja mieheni siinä yrittäjinä päälle. Hyvin erilaisia työsuhteita. Osa on just vaikka opintojen ohella tai tämmöisiä, jotka kutsutaan tarvittaessa töihin, että tekevät vuoron silloin ja vuoron tällöin. Ja osa on sitten semmoisia ihan täyttä listaa, täyttä päivää tekeviä. Kertoisitko sä, mistä se työpäivä, niin kuin, tai semmoinen niin kuin perustyöpäivä, mistä se koostuu? No, tuo onkin hyvä kysymys. Meillähän on aika paljon erilaisia tehtäviä. Esimerkiksi ihminen, joka on töissä lihatiskillä, niin hänen päivänsä on aivan totaalisen erilainen kuin vaikka kassatyöläisen. Ja jo pelkästään se, että meillä on kaksi toimipistettä, niin sekin on hyvin erilaiset työtehtävät. Kauppiaana olossa mun mielestä on parasta se, että kun aamulla menee töihin, niin vaikka kuin hyvin olisit suunnitellut, mitä teet, niin koskaan se ei pidä. tosi paljon on muuttujia kaupan arjessa. Sellaiset perustyötehtävät tietysti, mitkä on edessä joka ikinen päivä, kun töihin tullaan. Eli aamuvuorolla on aina se kuorman purku. Kassat on oltava aina auki, eli siihen on budjetoitava väkeä ja se on niin kuin jonkun tontti aina. Ja aina lihatiskillä on tietyt toiminnot, mitkä toistuu päivästä toiseen. Iltavuoro siivoo ja viimeiseksi laittaa sitten ovet kiinni ja lukkoon ja näin päin pois. Siinä on tosi paljon sellaista toistoa ja toistuvaa, mutta silti se on aina erilaista. Et esimerkiksi mulla ennen kuin mä tulin tänne tänään, niin mä aamulla katselin koneelta tilauksia. Meillä on semmoinen automaattinen tilausjärjestelmä ja mä katsoin tuotteelta läpi, että onko mä samaa mieltä, että saako se tulla meidän kauppaan vai ei. Ja sen jälkeen hoidin sähköpostia ja vastailin kysymyksiin, mitä oli tullut sieltä. Ja sitten meillä on näitä tiettyjä tiliasiakkaita, joiden tietoja päivitin. Ja sitten mä huomasinkin, että kello oli jo sen verran, että mä en ollut edes ehtinyt myymälän puolelle toimistosta ollenkaan tänä aamuna, kun tulin tänne. Onko teillä siellä teidän näissä kaupoissa, niin onko siellä jotain, mitä ei muualla ole? Oletteko te jotain erikoista tehnyt, kun monesti näkee, että näissä K-marketeissa, niin se on aina jotain vähän omaa kädenjälkeä? No joo, meillä toki meidän vahvuus ei ehkä ole sellainen, mikä meillä ei paisteta omia pizzoja ainakaan kauhean usein, tai ei ole mitään tämmöistä niin kuin sushibaria tai tällaista ihmeellistä, mitä ne tuolla isolla kirkolla joku tekee. Meidän vahvuus on semmoinen tietynlainen ketteryys. Et vaikka hyvä esimerkki on nyt tämä, että maaliskuussa, kun tämä korona-aalto puhkesi täällä Suomessa, niin huhtikuussa me oltiin avattu verkkokauppa, joka on sitten toiminnassa ihan nyt. Ja sitten on tällaisia juttuja ollut vaikka, että me ollaan katsottu raporteista, että hetkinen, mistä tämä nyt johtuu, että meidän leipäosaston myynti on niin kuin laskussa. Ja sitten me tuumaillaan porukalla siinä kaupan lattialla, että no käännetään hyllyt tollain ja tällä ja näin. Ja sitten me vaan tehdään niin, eli siihen ei tarvitse kysellä lupia tai miettiä sen isompia juttuja, vaan me aika niin kuin herkällä kädellä tehdään ja suoritetaan ja kokeillaan. Ja sitten saadaan se välitön palaute sitten asiakkaiden ostokäyttäytymisen mukaan. Yksi, mihin nyt ollaan tänä kuluvana vuonna panostettu tosi paljon, paikalliset tuotteet. Ja saatiin kunnia olla esimerkiksi paikallisen Piilolan tilan tämmöinen Foodge-karamellimyyjä, ensimmäinen sellainen. Että tällaisia juttuja kehitellään jatkuvasti. Mitenkä sitten tulevaisuudessa, niin onko teillä jotain, miten haluatte tietyllä tavalla kehittää yritystä ja liiketoimintaa? Joo, ehdottomasti. Meillä on molemmille kaupoille omat semmoiset investointisuunnitelmat, kehityssuunnitelmat, joissa on sekä niin kuin isompia että pienempiä kokonaisuuksia. Ja me ollaan tämä 2 vuotta, kun ollaan nyt oltu täällä Viitasaarella, niin koko ajan ollaan sieltä niin kuin ruksittu laatikoita sieltä meidän investointisuunnitelmasta ja pikkuhiljaa aina tarkisteltu, että ollaanko menossa oikeaan suuntaan. Ja nyt kun miettii 2 vuotta taaksepäin, niin varsinkin tämä supermarketti on aika erinäköinen jo ihan niin kuin silmillä kuin mitä se oli silloin 2 vuotta sitten. Ja koko ajan rakennetaan lisää ja uudistetaan päälle.
päälle tärkein kehityskohde, mikä meillä kuitenkin on ollut ihan alusta asti ja tulee jatkossa olemaankin, on meidän henkilökunta. Me uskotaan siihen, että kun porukka viihtyy meillä töissä, töissä on kivaa, he saavat jatkuvasti koulutusta ja palautetta työstään ja uusia ideoita, niin se hyvä fiilis näkyy sitten myös asiakkaille ja sitä kautta meillä on tavoitteena olla Viitasaaren mukavin ruokakauppa täällä. Kuulostaa kyllä hyvältä. Mitenkäs sitten tuotevalikoiman puolesta, niin onko siellä jotain, mitä haluaisi kehittää tai viedä vielä jotenkin niin kuin pidemmälle? Joo, on ehdottomasti. Tämän paikallisuuden mä mainitsinkin jo ja tämän lähiruoka-ajattelun, että se on meillä semmoinen ihan ohjaava teema. Mutta sitten toinen teema on mikä kaikkea meidän toimintaa oikeastaan ohjaa, on semmoinen, että me halutaan olla Viitasaaren paras ruokakauppa viitasaarelaisille. Eli me ei katsota sitä, että mitä joku vastaavan kokoinen kauppa myy jossain muualla Suomessa, vaan meillä on ideana se, että me kehitetään valikoimia jatkuvasti ja meiltä pitää löytyä just ne tuotteet, mitä meidän asiakkaat haluaa meiltä ostaa. Eli se on semmoinen jokainen osasto vastaava ja jokainen tavararyhmä katsotaan. On se sitten pyykinpesuaine tai on se tuliset mausteet tai on se ihan mikä vaan, niin meillä pitää olla just se valikoima, mitä meiltä halutaan ja meidän pitää ottaa pystyä vähän yllättämään. Konkreettisesti ollaan esimerkiksi panostettu siihen, että me otetaan aina uutuudet. Että aina kun siellä telkkarissa pärähtää se mainos, oli se sitten mistä uutuustuotteesta hyvänsä tai somessa lähtee kiertämään joku juttu, että oletteko testannut tätä ja tätä, niin meiltä löytyy se. Eli lähdetään mukaan näihin villityksiin ja sitten toisaalta ihan perusvalikoimassa, että tarviiko meillä olla 10 eri kaurahiutaletta. Jos meidän asiakkaat haluaa niin, tai tarvii, niin sitten pidetään, mutta jos ei, niin sitten siivotaan se tila jollekin muulle. Että tämmöiseen niin kuin ketteryyteen ja nopeuteen pyritään siinäkin kovasti, miten se valikoima elää. Kyllä vaan. Mites monesti kaupoissa näkee näitä, että kaupassa on aina tämmöinen niin kuin oma kampanja, niin onko teillä niin kuin ollut semmoisia isoja, jotain tiettyjä kampanjoita tämmöisiä? Niin kuin? Joo, on ja jatkuvasti niitä tehdäänkin. Me tykätään hirveästi niistä, että saadaan vähän vipinää ihmisiä ja samalla yritetään niin kuin huomioida erilaisia asiakasryhmiä. Että nyt ollaan aika paljon esimerkiksi pidetty ihan omia irtokarkkikampanjoita, joista ei ole välttämättä edes infottu missään muualla kuin kaupan Instagramissa. Eli sitä ei näe edes myymälässä, että semmoinen kampanja on olemassa, vaan se on vaan meidän Instan sivuilla ja sitten jos osaa painaa sitä Instassa ilmoitettua salaista vaakanumeroa, niin saa sen alennuksen. Ja tällaisia keksitään koko aika kaikki uusia juttuja, yritetään myös päästä pois. Me ollaan saatu aika paljon palautetta siitä, että kaikki tarjoukset on nipputarjouksia, eli että osta 30 tai 50 tai mitä nyt ikinä onkaan, niin ollaan yritetty myös sitten panostaa siihen, että meiltä saisi myös tämmöisiä ykköstuotteita edullisesti kampanjalla. Sellaisia kaikkia kehitellään. Mainitkin justiin Instagramia ja siellä tapahtuvaa mainontaa. Miten tärkeä osa se on tuo sosiaalinen media niin tätä mainostusta? No, mä sanoisin, että koko aika tärkeämpi ja itsekin pitäisi siihen vielä enemmän niin kuin panostaa ja painottaa. Me ollaan aika tarkkaan pyritty segmentoimaan meidän asiakkaat, eli tietämään, että yritetään päästä niin kuin jokaisen luo mahdollisimman tehokkaasti. Se tarkoittaa sitä, että välillä laitetaan mainos paikallislehteen. Se tavoittaa sen tietyn ikäryhmän ja sitten Facebookissa ollaan huomattu, että se painottaa nimenomaan perheen äidit tuntuvat siellä olevan paljon ja me tavoitetaan heidät sitä kautta. Ja Instagramissa sitten meillä on ollut vähän semmoinen kevyempi ote, eli se on vähän niin kuin semmoista meidän omaakin hauskanpitoa siellä, että se ei ole niin kauhean virallista tai sellaista. Ja koko ajan mietitään, että mitä meidän vielä pitäisi keksiä ja miten me saataisiin esimerkiksi just nuoret, jotka on aika vaikea tavoittaa niin kuin markkinointimielessä nykyään, että miten me saataisiin viestiä kohdennettu entistä tehokkaammin sinne päin. No vaan. Mitenkäs on chatin puolelle tullut kysymyksiä? No on, mutta ensimmäisenä mä kysyn tässä. Tosiaan, jos tulitte vasta vähän aikaa sitten katsomaan, niin meidän tehtiin teknisten ongelmien vuoksi pieni vaihto, eli nyt on tosiaan K-kauppias Viitasaarelta äänessä, ja
puoli 10:10 kuultiin Pihtiputalta Mumo-sovellusta, mutta tästä tulee tosiaan tallenne, eli pääsitte katsomaan nämä molemmat sitten, jos tulitte vasta tässä kohtaa paikalle, mutta ekana kysyn tämmöisen kysymyksen, että miten Miro, sä vastaisit Minnalle, että miten nuoret tavoitetaan? Mikä on se juttu? Tuo on hyvä kysymys, että kyllähän se sosiaalinen media nuorisolle toimii aika hyvin, että mä varmaan sitä kautta lähtisin sitä rakentaa, mutta en tiedä, siihen on niin monia keinoja, että joku kaupalla tapahtuva tapahtumakin voisi olla semmoinen, mikä tavoittaisi nuoria. Kyllä, eli Minna tosiaan sun on täällä asiantuntevaa haastattelija, niin voit grillata toisikin päin Miroa. Eli muutamia kysymyksiä chatin puolta on tullut, että Minna, sä oot K-kauppias yrittäjänä yhdessä sun puolison kanssa, eikös vaan? Joo. Niin miten tämä vaikuttaa parisuhteeseen ja miten huolehditte jaksamisesta? Hyviä kysymyksiä, joihin etsitään jatkuvasti vastausta. Me ollaan siinä onnekkaassa tilanteessa mun miehen kanssa, että me lähdettiin tähän myllyyn mukaan aika nuorena. Me oltiin oltu vasta pari vuotta yhdessä ylipäätään, kun lähdettiin tähän, eli me ollaan tavallaan kasvettu tähän. Ja sen lisäksi meillä oli aiemmin kauppapaikka tuolla Jämsässä, K-Market Jämsä, jossa toimittiin, niin siellähän me elettiin ja hengitettiin sitä kauppaa, oltiin paikalla aamusta iltaan, ja eihän meillä niinku, se oli niinku meidän työ ja harrastus, ja me tykättiin siitä hirveästi. Ja jossain vaiheessa sitten hoksattiin, että eihän tämä nyt välttämättä ihan näin tarvitsisi mennä, että voitaisiin ehkä vähän keventää. Ja sitä kautta ollaan niin kuin paljon käyty keskustelua siitä, että nykyään yritetään pitää niin kuin kotona, että ollaan kotona ja mietitään ihan muita juttuja ja sitten töissä hoidetaan työjuttuja. Mä koen, että se on ennen kaikkea valtava voimavara, että saa oman puolison kanssa yrittää ja olla töissä. Se ymmärtää tasan tarkkaan, minkälainen fiilis on mistäkin asiasta, osaa jeesata. Meillä on aika tarkka silmä niin kuin kehittynyt siihen, että kun toinen on väsynyt, niin toinen ottaa sit sitä vetovastuuta enemmän ja auttaa sillä niin, kuin niin sanotusti toisen tontilla. Et se on kyllä, mä näkisin, että se on niin kuin ehdoton etu, että on puolison kanssa lähtenyt tähän juttuun. Yksin en jaksaisi. Kyllä, hyvä vastaus. No, tästä somesta vähän tulikin jo, että miten te hyödynnette somea, mutta että kuinka tärkeä markkinointiväylä se on teille ja onko siinä joku muu merkitys kuin markkinoinnin puolesta merkitystä? On, ehdottomasti. Se on tosi tärkeä meille. Nykyään ainakin ruokakaupassakin pätee jo se, että jos sä et ole somessa, niin sä et oikein ole missään. Et sitä asiakkaatkin edellyttää ja odottaa sitä, että siellä ollaan aktiivisia. Meillekin se on ehdottomasti muutakin kuin markkinointiväylä. Se on semmoinen, missä me päästään kertoa meidän niin kuin ajatuksia laajemmin kuin ehkä se asiakas, joka tulee kauppaan ja käy ostamassa sen 3 banaania ja energiajuoman. Niin se ei ehkä pysähdy miettimään, kun sitten taas somessa me pystytään tarkemmin kertoa, että hei, me ollaan nyt panostettu kotimaisiin tai me nyt työllistetään nuoria tai mitä ikinä se onkaan, se niin kuin ajatus tavallaan siinä sen päivittäisen toiminnan taustalla. Et nykyään on tosi tärkeää mun mielestä muistuttaa ihmisiä, että me ollaan olemassa ja että me tehdään asioita jonkun syyn takia. Niin mä en ainakaan näkisi, että se on pelkästään markkinointia, vaan se on enemminkin sitä, että mekin kun ollaan tultu ihan ulkopuolelta muista maisemista tänne Viitasaarelle, niin koen tärkeäksi sen, että me niin kuin jatkuvasti tehdään itseemme tutuksi ja meidän toimintatapoja tutuksi ja että kerrotaan ihmisille, että miksi me toimitaan, miten me toimitaan. Kyllä. Mm. Sitten chatin puolta tuli tämmöinen kysymys, että miten teiltä saa vegetuotteita? Anteeksi, mitä tuotteita? Vege-tuotteita, eli kasvis. Pyytämällä. Joo, meillä oli aiemmin hieno tilanne. Meillä oli yksi tai oikeastaan kaksi kasvissyöjää henkilökunnassa, mutta he olivat juuri näitä nuoria, jotka ovat sitten muuttaneet opintojen perässä pois, eli me jouduttiin valitettavasti heistä luopumaan, mutta he olivat tosi hyviä vinkkaajia. Nyt valitettavasti me yritetään itse siellä aina räpeltää ja itsekin tutustua näihin tuotteisiin, mutta toki kun ruokavalio ei ole se, niin me ei voida olla samalla lailla perillä. Mutta meille on tosi tärkeää se asiakastoiveiden toteuttaminen. Eli jos on joku juttu, minkä haluaa kaupalle valita,
paikoimmin, niin on se sitten sanoa kassalle tai jättää Facebookiin palautetta tai nettisivujen kautta lähettää ihan tuotetoiveen, niin ne kaikki huomioidaan. Ja tämä vegevalikoima just on semmoinen, mitä me oikein mielellään kehitetään. Se on tosi mielenkiintoinen kenttä. Kyllä. No mitäs ajattelet? Nyt tuli taas kysymys ennen mun omaa kysymystä. Eli miten Viitasaarella pidetään nuoret alueella? Monesti maaseutumaisten paikkakuntien ongelmana on, että opintojen perässä muutetaan pois. Miten vastaisit tähän? Mä en näkisi, että se poismuutto on ongelma. Mun mielestä unelmia pitää tavoitella ja itseään pitää kehittää. Jos vaikka täällä nyt ylioppilaaksi kirjoittaa ja haluaa opintoja jatkaa, niin on aika selvää, että joka tapauksessa joutuu muuttamaan pois. Mun mielestä se, että miten sitten saadaan ihmiset palaamaan tänne, on niin kuin se avainjuttu. Eli toki pitäisi olla töitä tarjolla, pitäisi olla hyviä etätyömahdollisuuksia ja näin päin pois. Ja ylipäätään se semmoinen tietty pilke silmäkulmassa tai se semmoinen kotiseuturakkaus saada istutettua ihmisiin ennen kuin he lähtevät täältä, jotta he voivat ajatella sitten paluuta. Mä näkisin sen näin, että se semmoinen yleinen hyvä meininki on niin kuin tosi tärkeä. Ja pidän itteenikin ja omaa perhettäni kyllä sillä lailla niin kuin tavallaan esimerkin omaisesti tässä näin, että me ollaan 30-vuotiaita tultu tänne yrittämään ja töihin, tykätään olla Viitasaarella, meidät on otettu tänne tosi hyvin vastaan ja en voisi niin kuin parempaa ajatella, että haluaisin, että ne paikalliset nuoret, jotka täältä niin kuin lähtöä puuhaavat, niin ottaisivat huomioon myös tämän, että ei kannata ainakaan sulkea sitä ovea, etteikö voisi tulla Viitasaarelle takaisin sitten kun on ne tutkintopaperit taskussa ja elämän suuntaan vähän rakentelee. Täällä on oikeasti hyvä olla, elää, asua, yrittää. Kyllä. No mitenkäs näkyy teillä kestävä kehitys ja kierrätys teidän toiminnassa? No, Keskohan on valittu monta vuotta peräkkäin maailman vastuullisimmaksi ruokakaupaksi, päivittäistavarakaupaksi, ja me ollaan hyvin ylpeitä, että saadaan olla tässä kehityksessä mukana. Siitä pidetään tiukasti kiinni, että asiakkaille myydään vain priimaa. Toki meillä on sitten, kun tämä viimeinen päiväys lähestyy, niin harrastetaan tätä, että laitetaan tuotteita hyvin halvalla edullisella kampanjahinnalla, ja sitten meillä on tämä punalaputus käytössä, ja viimeisellä aukiolotunnilla saa sitten sen -60% alennusta vielä näistä laputetuista tuotteista. Et sillä tavalla me pyritään ensinnäkin minimoimaan tätä hävikkiä. Sitten toinen tärkeä on se kierrätys. Meillä menee kaikki roskat oikeisiin paikkoihin. Meillä on pahvinpuristin ja muovinpuristin kaupalla, josta lähtee sitten jatkokäsittelyyn nämä meidän niin kuin suurimmat jätemäärät aina. Ja vastuullisena pidän myös esimerkiksi sitä, että meillä kirjoitetaan asianmukaiset työsopimukset henkilökunnan kanssa ja heidän viihtyvyydestään ja koulutuksestaan pidetään tarkkaa huolta. Eli meillä on semmoinen ajatus, että vastuullisuus ei tiivisty pelkästään kierrätykseen tai tähän ympäristön ajatteluun, vaan ihan niin kuin joka toiminnan osa-alueella kiinnitetään huomiota siihen, että asiat tehdään hyvin ja oikein. Joo, mulla olisi yksi kysymys. Kuinka paljon tuo kauppiaana olo niin vaatii niin kuin koulutuksia? Eli tuleeko siellä vaikka nyt välissäkin, niin koulutetaanko teitä niin koko ajan enemmän? Kyllä, ehdottomasti. Ensinnäkin kun lähdet kauppiaaksi, niin silloin teetetään hyvin laajat haastattelut ja sovellutuvuustestit siinä yhteydessä. Ja sitten alkaa kauppiasvalmennus, joka siis suoritetaan jossain ruokakaupassa. Ja sen lisäksi Kesko järjestää semmoisia lähipäiviä, että missä käydään jotain sitten suurempia teemoja läpi. On ne sitten vaikka työlakia tai työvuorosuunnittelua tai mitä tahansa tämmöisiä isompia teemoja, niin lähipäivillä sitten hoidetaan ne. Ja se on semmoinen, se peruskoulutus kesti, mulla se kesti noin puolisen vuotta, mutta se voi kestää sitten pitempäänkin riippuen niistä taustoista, mitä on. Että mullakin, kun oli tuo kaupan alan koulutus jo valmiiksi, niin pääsin sitten tässä kauppiasvalmennuksessa vähän nopeutettuun sykliin. Jatkuvasti koulutetaan lisää. Esimerkiksi ennen tänne Viitasaarelle tuloa on käynyt semmoisen ikään kuin suuryksikkövalmennuksen, eli kun tiedettiin, että tulee henkilökuntamäärä lisääntymään ja tulee kaksi kauppaa ja muuta, niin siinä yhteydessä sitten valmennettiin sitä. Ja noin
kerran kuukaudessa tulee jatkuvasti tietoa muistakin. On se sitten koulutus vaikka johonkin uuteen järjestelmään liittyen tai mitä, mut koko aika käydään sitä ja pidän sitä tosi tärkeänä, että koulutetaankin. Kauppiaat ovat myös hirveän aktiivisia hakemaan itse koulutusta ja mullakin on nyt haaveissa sitten seuraavaksi lähteä suorittamaan vielä tuo kauppatieteiden maisterin tutkinto loppuun. Joo, siinä tulikin jo aika lailla vastaus tuohon, kun mä olisin kysyä, että mikä olisi seuraava tavoite niin kuin tolleen kauppiaana? Mikä on se seuraava? Niin kuin? Seuraava tavoite kauppiaana on, toki itse henkilökohtaisesti pitäisin tuota maisterin tutkintoa semmoisena haaveena, mutta jos puhutaan tällä lailla kaupasta, niin meillä on hyvin selkeät tavoitteet. Me halutaan ensinnäkin vakiinnuttaa meidän paikka Suomen parhaassa neljännessä. Neljänneksessä tarkoittaa siis sitä, että asiakastyytyväisyyskyselyt järjestetään kahdesti vuodessa. Niissä ollaan hienosti meidän porukkaan tsempannut ja onnistuttu nousemaan sinne supermarketteen top 25, ja siellä meinataan nyt sitten pysyä. Se on semmoinen niin kuin tärkein tavoite. Ja sitten toinen tavoite on tämä myymäläuudistuksen läpivienti. Eli että jotta pystyttäisiin entistä paremmin palvelemaan meidän asiakkaita, niin meidän täytyy pystyä uudistumaan. Ja se on nyt niin kuin ensi vuoden tavoite sitten. Keikauttaa vähän myymälää ympäri ja katsoa, mitä siitä syntyy. Sitten tuli tällainen kysymys, että onko teillä rescue käytössä? Meillä ei ole rescuetä käytössä vielä ainakaan. Ja toistaiseksi ollaan oltu sitä mieltä, että ei otetakaan. Nähdään, että se on ensisijaisesti ravintoloiden käyttöön rakennettu sovellus. Ja ruokakaupat on tullut vähän niin kuin siihen kylkeen. Meillähän tällä hetkellä hävikki, mikä tulee, niin lähtee hyvän tekeväisyyteen kaikki eteenpäin. Ja koetaan, että jos me vielä siinä välissä yritettäisiin, siinä kun tuote on hyllyssä ja siinä kun se lähtee hyvän tekemäisyyteen, jos me siinä välissä yritetään sitä myydä rescuen kautta, niin mä en oikein keksi, mikä se hyöty siitä on kenellekään, kun joka tapauksessa me myydään niitä sillä tupla-alella iltaisin samoja tuotteita, jolloin ne saa edullisemmin kuin mitä ne saisi rescuen kautta. Eli toistaiseksi mä oon suhtautunut siihen hyvin skeptisesti, mutta jos joku innokas nyt haluaa tulla ja hyvin perustella mulle tämän asian, niin ei muuta kuin tiedätte, mistä mut löytää. Hyvä, täällä meillä oli tällainen palaute tullut tähän rescuesta, että käyttäjät pelastavat joka kuukausi 10 000 kiloja ruokaa päätymästä roskiin. Rescue-tilasten tyytyväisyysaste on 97%, joten maailman pelastaminen ei ole koskaan ollut näin herkullista, mutta huikeasti vastasit, että teillä menee hyvän tekeväisyyteen sitten ruuat. Niin joo, kyllä meillä roskista vältetään ihan viimeiseen asti, toki niin kuin vialliset tuotteet ja tällaiset, mutta ihan kaikki, mitä vaan niin kuin suinkin saadaan, niin lähtee kyllä hyvän tekeväisyyteen aina. Ja sitten tosiaan se, että ne on mahdollisuus myös ostaa ne punalaputetut tuotteet 60% alennuksella, niin edes rescuen kautta ei pystytä sellaisia hintoja. Ja se ei edes säästä asiakkaalta vaivaa, koska hän joutuu joka tapauksessa tulemaan kaupalle sen rescuen kassin hakemaan, niin hän voi samalla myös kävellä mun mielestä sen hävikkihyllyn kautta. Mutta tämä tulee aina aika ajoin tämä toive. Ja mä tykkään tätä niinku sparrata ja keskustella hirveästi ja katsoa, että onko mun mielipide vielä oikein. Et tulkaa ihmeessä niinku juttelemaan. Nämä on mulle tosi mielenkiintoisia aiheita ja voi olla hyvinkin, että en mä ottanut kaikkea huomioon, niin ehdottomasti. Kiitoksia. Onko Mirolla jotakin mielen päällä? Ei, mulla ei paljon enää lisättävää ole kyllä. Oli hyvin, hyvin hyvät ja täydet vastaukset. Täällä on Minnaa kiitelty chatin puolella. Kiitos Minna ja peruskoulu ysit kiittävät konkreettisesta haastattelusta ja kiitos myös haastattelijalle, eli Mirolle. Kiitos. Kiitos kun sai olla mukana ja hyvää jouluaikaa ja tulkaa tosiaan moikkaamaan ja juttelemaan. Kyllä vaan. Kiitoksia sulle. Kiitos. Kiitos. Sitten Miro, seuraavaksi saadaan varmaan kohta sinunkin kuvaan näkyviin tähän, mutta nyt seuraavaksi sukelletaan sun äänen kautta ja sun äänen kanssa tuonne Saarijärven suuntaan. Ja nyt Miro, sait kuvaankin näkyviin, niin ole hyvä, siellä Tero on sinun. No niin, tervetuloa haastatteluun. Terve. Eli kerrohan ensin itsestäsi ja mikä on yritys ja tälle.
Joo, eli tosissaan Tero Hämäläinen, InWeb Oy:n perustaja ja omistaja. Tarkoitus olisi nyt sille, että puhun ensin yrityksestä ja 3D-tulostuksesta pikaa esittelyä ja puhutaan sitten vähän yrittäjyydestä. Kyllä vaan. Eli tosissaan InWeb Oy on perustettu 2014 tänne Saarijärvelle ja tehdään teollisuudelle 3D-tulostusta ja ollaan erikoistettu biopohjaisiin materiaaliin, muun muassa sokeriruoko ja kotimainen sellukuitu. Lisäksi me itse myös valmistetaan nämä materiaalit meille toimitetusta raaka-aineesta. Meillä on tällä hetkellä tuotannossa tai tuolla laitteistossa 22 tulostinta ja 2 materiaalin valmistuslinjastoa. Materiaalituotantoon liittyen meillä on justiinsa ollaan saatu niin sanottuun patent pending -vaiheeseen meidän omaa kehittämää biokomposiittimateriaali, missä on 50-90% biopohjaisia raaka-aineita ja loppuosa on sitten synteettisiä materiaaleja. Mutta tosiaan me ollaan myös erikoistettu ja pyritään käyttämään mahdollisimman paljon ja suurimmassa määrin tätä kotimaista sellukuitua, eli puusta suoraan vaan sitten saadaan tulostettua tavaraa. Meidän pääasiakaskunta on tällä hetkellä valuuteollisuus, mutta me tehdään myös sitten paljon ihan, meillä on 16 eri toimialalta tällä hetkellä asiakkaita ja tosiaan valuuteollisuudelle valumuotteja valmistetaan sokeriruokosta eniten. Meidän laitekanta 22 tulostinta tosiaan, niin se mahdollistaa tällä hetkellä esimerkiksi 10 000 kappaleen komponentin valmistamisen vuorokaudessa, että pystytään ihan niin kuin sarjatuotantoa tuottamaan kanssa. Ja tällä hetkellä nyt sitten ensi vuodelle suunnitelmissa on saada sitten 50-100 tulostinta ja lisäksi me tällä hetkellä kehitellään ihan omaa tulostinta, millä sitten pystytään tekemään käytännössä se, niin kuin voidaan rakentaa mihinkä tahansa koko luokkaa, voidaan tehdä sitten vaikka 5 metriä kokoinen tulostin, jolla voidaan sitten tulostaa vaikkapa pöytiä tai tuoleja tai tämmöisiä isompia kappaleita sitten ihan suoraan. Sitten näitä malliesimerkkejä, mitä ollaan tulostettuna, niin tuossa valumuoti kun mainitsin, tässä nyt on esimerkkinä vähän pienempi, mutta kuitenkin sokeriruokavalumuotti tuossa noin. Valumuotteihin liittyen meillä oli tuossa talvella ensimmäinen kansainvälinen projektikin, missä tuossa tehtiin sitten eurooppalaiselle yhtiölle, jolla on Suomessa kehitysyksikkö, niin heidän kauttaan päästiin mukaan sinne ja tehtiin 100 muottia toiselle puolelle maapalloa lähti. Ja isoin muotti oli 1,5 metriä × 70 senttiä × 70 senttiä ja se paino meiltä lähti, se 27 kiloa oli valmistettu sokeriruokosta. Ja perinteinen, jos oltaisiin aiemmin lähettynä perinteisellä valmistusmenetelmällä tekemään, se olisi ollut rautamuotti, joka olisi painanut 1200 kiloa. Sen käyttämiseen olisi tarvittu 5 ihmistä ja trukki. Nyt tätä kyseistä meidän valmistamaa muottia käyttelee 1-2 ihmistä siellä kohdepaikassa. Sitten muita, mitä tässä on esimerkkejä, niin tästä kotimaista sellusta valmistettu jakkara. Esimerkiksi tässä näin tulostettuna, se on ihan suoraan yhdellä tulostuksella valmistettuna tuosta tyhjän päälle meidän omaa suunnittelua. Sitten hiihtoa itse kun harrastan, niin tässä on sitten sokeriruokon rullasuksi. Myös renkaat, kaikki pultteja lukuun ottamatta, niin on valmistettu sokeriruokosta. Ja tällä tuossa on tullut itsekin hiiheltyä, että ihan kaikenlaista voidaan valmistaa tuossa noin. Ja sitten mahdollisesti ne, jotka tietää 3D-tulostuksesta, niin tietävätkin, että siihen voi tehdä kaikenlaista, se on vaan mielikuvitusrajana. Mutta tässä on käytännön esimerkki siitä, eli tässä on, jos tietää saksinostimen. Tämä on tämmöinen pienoismallikappale. Tulostetaan kerros kerrokselta tästä näin kappale ylöspäin ja niitä kappale valmistuu. Sen jälkeen se rappastaan irti ja ruvetaan suoraan pyörittämään. Ja se on suoraan valmiiksi kasattuna siinä tulostuksen aikana. Eli tehdään valmiita kappaleita ihan suoraan siihen. Ei tarvitse ollenkaan mitään kasauksia, vaan ne on funktionaalisia suoria kappaleita se heti sitten, kun ollaan saatu valmistettua. Ja tosiaan me ollaan Suomessa ja käytännössä maailmanlaajuisestikin harvinainen yhtiö tässä 3D-tulostusrintamalla sille, että meillä on tosiaan suunnitellaan, me integroidutaan asiakkaiden suunnitteluosaston kanssa. Sitten meille tulee laitevalmistajilta Euroopasta ja Jenkeistä ja Kiinasta, tulee laitevalmistajilta runkokomponentit tulostimiin ja sen jälkeen me itse noin 70% räätälöidään ne omaan käyttöön. Eli meidän tulostimet, me tehdään meidän omilla tulostimilla, tulostetaan meidän tulostimien osia. Tänä vuonna muun muassa 3 kertaa ollaan tehty 3 päivityskierrosta, missä ollaan nostettu meidän valmistuskapasiteettia ja nopeutta melkein 80%. Ja sitten, hetkonen, mikä se olikaan tuossa sanon tarkoitus? No oikeastaan
Niin, tosiaan jo oltiin tämän vuoden Kasvu Openissa oltiin 750 yrityksen joukosta, oltiin nyt top 60 finaalistin joukossa tuossa noin, niin se tosiaan tuossa kanssa. Oli tuossa joku muukin, mutta nyt katkesi vähän se ajatus, niin, mutta katsotaan mitä työ kysytte sitten ja katsotaan niissä sitten lisää, niin siirrytään tähän yrittäjäpuoleen, eli mistä tämä tausta tulee tosissaan. Eli tosiaan itse olen Saarijärvellä käynyt peruskoulut, lukion, ja siitä Jyväskylän ammattikorkeakoulun mediatekniikan insinööriksi. Ja siellä 3D-mallennusta ja projektihallintaa, niihin keskityin siellä opintojen aikana. Siitä sitten työelämää, ja sitten työelämän aikana siinä ohessa perustettiin InWeb Oy tuossa noin tosiaan 2014. Ja sitten siitä yrittäjäuralla, ja 2015 lähtien sitten ollut päätoimisesti yrittäjänä. Yrittäjyydestä silleen, että no esimerkiksi itsekin tässä näin, niin yritys on ollut alkuvaiheessa pieni, edelleen on, mutta tänä vuonna ollaan saatu voimakasta kasvua, niin käytännössä yrittäjyyden aikana pitää niin kuin valmistautua siihen, että pitää pystyä tekemään sitä omaa yritystä, mutta esimerkiksi itsekin olen ollut tässä viimeisen 5 vuoden aikana nyt 3 vai 4 kertaa ihan niin kuin työelämässäkin, ihan niin kuin työsopimuksellakin, kun ollaan tätä niin kuin yritystä rakennettu ylöspäin tässä näin. Koska tässä taustalla on todella pitkä kehitystyöprosessi, jonka aikana ei ole vielä voitu asiakaskeissiä vielä hirveästi tehdä, niin tästä syystä johtuen sitten. Mutta tosiaan nyt viimeiset 2 vuotta ollaan sitten ihan oma yrityksen varassa pyörittynä sitten. Ensimmäisen työntekijän palkkasi muuten tuossa kesäkuussa, että se oli kanssa, että vielä, siinä mielessä henkilömääräisesti vielä pieniä ollaan. Yrittäjyydestä niin käytännössä itse olen, jos otetaan ihan alusta asti, katsotaan, niin Kannonkoskelta kun ihan syntyjä, niin synnyn kodissa, niin kotipihatiellä noin 8-vuotiaana rakennettiin isän kanssa sinne kioski, missä myin sitten enoille ja sedille ja tädille sitten puurakenteita, mitä paukutin naulalla ja pari lautaa yhteen. Sieltä sitten 10 markkaa ja lauantaina karkkikauppaan sitten ostamaan karkkia. Että jos ajatellaan, että mistä yrittäjyys on lähtenyt, niin voidaan ajatella, että sieltä se on peräisin. Ja tosiaan yläkouluaikaan sitten tuli tuossa käytyä kaikki mahdolliset. Meillä oli tässä Saarijärvellä ainakin silloin oli talouskursseja käyty 8. ja 9. luokalla, missä tuli käytyä paljon muun muassa sijoittamista ja yrittäjyysperusteita ja tämmöisiä näin. Niin näitä tuli käytyä. Itse olen ollut aina kiinnostunut yrittäjyydestä. Ja sitten myös Jyväskylän ammattikorkeakoulun aikaan tosiaan tämän projektihallinnan ja näiden kurssien lisäksi kaikki mahdolliset yrittäjyyteen liittyvät kurssit on käynyt. Ja sitten myöskin omalla vapaa-ajalla tutustunut. Ja sitten lopulta tässä, niin kun on tämmöinen ropellihattu ja insinööri luonteeltaan, niin kun tässä on kaikenlaista tullut muutenkin ohessa aina tuusattuja ja tehtyä, niin kaikki polut on lopulta vasta johtanut siihen, että tosissaan kulminoutui tähän yrittäjyyteen ja sitten tähän 3D-tulostuspuoleen sitten. Oikeastaan minä tykkään enemmän keskustella, niin siirretään niin, että heittäkää nyt tiukkoja kysymyksiä. Kyllä vaan. Ja ainakin alkuun pakko sanoa, että siinä oli vaikka mitä. Että kysymyksiä kyllä tuli mieleen. Ja ihan ensimmäisenä on kysyttävä semmoinen, että sanoit, että käytätte sokeriruokoa niin kuin raaka-aineena. Niin mistä se idea käyttää sitä? No se on, jos 3D-tulostusta tuntee, niin he tietävätkin, että se on yleisin käytetty ihan raaka-aine jo niin kuin ollut käytännössä viimeiset 20 vuotta tuolla 3D-tulostuspuolella. Että se juontaa sieltä. Meillä nyt on silleen, että ollaan valittuna Yhdysvalloista semmoinen iso toimija, ja me saadaan sieltä sitten tämmöisiä erilaisia niin kuin, laatumukaisia niin kuin puhasta sokeriruokaa, että se ei ole pelkkään niin sanottua PLA, mitä myydään ihan niin kuin sitten vaikka verkkokaupassa niin kuin tuolla harrastajatulostamia ja näin, vaan meille tulee ihan niin kuin sitten erilaatuisia sokeriruokoa sitten tämmöisiä raaka-ainegranulaatteja, mistä me prosessoidaan itse sitä eteenpäin. Että se tavallaan juontaa siitä tosissaan, että se on niin kuin ihan olemassa oleva pohjimmiltaan, että me ollaan sitten vaan vähän uppouduttu syvemmälle vielä sinne. Kyllä vaan. Kauanko suunnilleen kestää aina se tämmöisen niin kuin yhden esineen tulostaminen? Toki varmaan riippuu koosta, mutta niin kuin lähtökohtaisesti. Siihen on monta vaikuttavaa tekijää, kuinka tarkasti lähdetään valmistamaan ja kuinka tarkasti tulostetaan ja monia mitkä siihen vaikuttavat, mutta jos otetaan tämä esimerkiksi valuumuotti tässä näin. Tämä on siis hetkonen 42 senttiä pitkä ja olikohan tämä nyt 31 senttiä korkea ja vajaa 20 senttiä paksu. Ja tämä koostuu tässä 4 palasta ja yhden palan valmistamiseen menee noin
13-14 tuntia meidän nykyisillä koneilla. Ja sit, ehkä semmoinen yleismäärä meidän tuotannossa on sille, että voi ajatella, että massamäärällisesti niin noin kilo vuorokaudessa. Et mitä me sillä kilolla sitten tulostetaan, voidaan tulostaa sitten siihen vaikka mitä tahansa muotoja. Että. Tulevaisuuden kannalta, niin mihinkä sä haluaisit lähteä kehittämään, että mikä olisi se seuraava semmoinen niin kuin tulevaisuuden juttu, missä tota voitaisiin hyödyntää? Eikä käytännössähän meillä on niin kuin tavoitteena on tässä näin saavuttaa sille, että mahdollisimman paikallisesti Suomessa voidaan valmistaa edullisesti komponentteja teollisuuden käyttöön. Nyt paljon kuitenkin tehdään, jonkin verran Suomessakin tehdään komponentteja niin kuin ihan niin kuin teollisuuden käyttöön, tällainen ihan on niin kuin alihankkijoita Suomessakin, mutta melko paljonhan meille tuo niin kuin tuolta Euroopasta ja sitten tietysti Kiinasta, niin tavallaan näiden korvaaminen, että voidaan tehdä ihan täällä Suomessa ja suoraan sitten tässä meidän myös tavoitteena on, että pystytään siirtymään näihin biopohjaisiin. Me pyritään käytännössä yli 90% meidän tehtaalta uloslähtevästä tavarasta tällä hetkellä lähtee näistä sokeriruoka- ja kotimaisista sellukuisista valmistetuista tuotteista. Että me ollaan esimerkiksi yhden asiakkaan kanssa nyt korvattuna syksyn aikana heidän kehittivät tuossa kesän aikana uutta tuotetta ja siihen sitten muutamia erikoiskomponentteja oltiin heidän mukanaan suunnittelemassa ja valmistamassa tässä näin. Ja nyt kun se on todettuna kenttätestissä toimivaksi, niin he tilaavat nyt sitten jatkossa 4-5000 kappaleen sarjassa nämä kyseiset komponentit meiltä ja ne on valmistettu tästä kotimaisesta sellusta ja perinteisesti se olisi valmistettuna ABS-muovista tai PET-muovista, jotka on näitä öljypohjaisia, että tässäkin niin kuin, että pystytään näin korvaamaan sitten. Ja tässä on semmoinen mielenkiintoinen juttu, että nämä biopohjaiset raaka-ainetoteutukset on asiakkaalle aina edullisin vaihtoehto, niin tämä on myös semmoinen hieman motivoiva tekijä myös tuolla yrityksillekin, että se on nyt sitten, että jos he haluaisivat sitten perinteisestä öljypohjaisesta muovista, niin se olisi heille kalliimpaa. Okei. Tuolle hinnoista, kun puhutaan, niin paljonko tuommoisen tulostimen hinta lähtökohtaisesti on? No siis tulostimien hinnathan löytyy sille, että jos lähtee ihan tuota marketista hakemaan, niin sieltähän löytyy halvemmat, niin 200 eurosta 10 miljoonaa on hintahaarukka. Okay. Että siinä on tuota, että sitten mitä ominaisuuksia ja mitä valmistustekniikkaa käytetään, koska tulostimiahan löytyy, että on tätä lankatekniikkaa, missä me toimitaan, sitten on laserpohjasta, valotuspohjasta ja näin päin pois, että se on sitten minnekä sektorille halutaan. Mutta käytössä laitevalmistaja löytyy tältä haarukalta. Että jos nyt ajatellaan sitten tämmöisen niin kuin kotikäyttöön kautta, jos haluaa niin kuin ruveta harrastamaan, niin ehkä siinä noin 400-1000 euron välillä, niin varmaan puhutaan semmoista järkevistä niin kuin kotihankittavista tulostimista, jos haluaa niin kuin lähteä kokeilemaan ja harrastamaan, mitä kolmenne tulostaminen voisi olla. Kyllä vaan. Sulla selkeästi on niin kuin tuohon alalle paljon intoa ja paljon tuommoista niin kuin visiota, niin mistä se kaikki motivaatio tulee? Se on vaan kun on tämmöinen ropelihattu ja insinööri, se vaan niin kuin kumpuavaa ja innostustekniikkaa kohtaan ja kehittämistä kohtaan. Ja oikeastaan sen lisäksi itsellä olen monesti sanonutkin, että itse hieman ärsyttää tavallaan niin kuin tämä nykyinen ihmiskunnan kehitys sillä tavalla, että kehitetään hirveällä tahilla, mutta ei keskitytä missään vaiheessa optimoimaan olemassa olevia tekniikoita. Eli mekin tuossa pyritään, kun me kehitetään noita meidän laitteita, me pyritään löytämään olemissa olevista menetelmistä tai tekniikoista, mitä on niin kuin esimerkiksi vaikka toisissa toimialoilla tai toisissa valmistusmenetelmissä. Me saatetaan sieltä löytää joku juttu, että hei, tällä puolella on tehty ja käytetty tämmöistä tekniikkaa tämän tietyn asian toteuttamiseen. Olkoon nyt vaikka kuin ihan pieni ruuvi asia tai mikä tahansa, niin saatetaan keksiä, että hei, otetaanpa se tänne meidän puolelle ja sitten siitä saankin joku uusi päivitys siihen ja taas se mahdollistaa uuden päivityksen tavallaan, että tämmöinen niin kuin tekninen ja optimointi-innostus on tavallaan itsellä korkealla. Sieltä se vaan sitten kumpuaa. Ja sitten vaan tietysti yrittäjyyden näkökulmasta niin rakkausharrastukseen, rakkauslajiin. Kyllä vaan. Mitenkäs sitten paljon on nuoria uusia yrittäjiä, niin mitä sä antaisit niin kuin vinkiksi tämmöisille, ketkä haluaa lähteä tekemään omaa yritystä? Minä ehdottomasti kannustan niin kuin yrittäjyyteen ja siinä vaan on nimenomaan, että muistaa jaksaa. Niitä vaikeita ja hitaita aikoja tulee. Itsellä on ollut tässä todella monia pitkiä hitaita jaksoja, mutta pitää vaan jaksaa ja kun muistaa sen, miksi sitä nimenomaan tekee, mikä siellä ajaa taustalla, niin sillä vaan jaksaa mennä eteenpäin. Niin. Ja käytännössä tuossa niin kuin itseä on niin kuin esimerkiksi alkuvaiheessa niin kuin ensimmäiset asiakkaat, jotka oli itse noin 2 miljoonaa liikevaihtoa pyörittäviä yrityksiä, niin kun heidän kanssaan keskustelin tästä yrittäjyydestä kanssa, että miten he olivat pyörittäneet 30 vuotta yrityksiä, niin he sanoivat suoraan, että
noin 5-7 vuotta keskimääräisesti menee sillä tavalla, että joutuu tekemään ohessa muita töitä tai että se lähtee tavallaan liikkeelle. Se on aika tarkasti keskimäärin 5-7 vuotta. Että omalla kohdallakin se nyt toteutui niin, että meni aika tarkasti 4,5-5 vuotta, niin nyt tässä niin kuin lähti niin, niin sanotusti lentoon homma tässä. Joo. Teillä oli tommonen, tulostettu tommonen lennokki, niin, niin tota, mistä se on niin kuin se idea siihen tullut? Joo, tosiaan se oli hyvä, kun sanoit sen, tosiaan se piti kanssa tässä mainitakin tuossa noissa esittelykappaleissa. Eli meidän Facebook-sivuilta löytyy 3D-tulostettu sokeriruokolennokki, joka on 1,5 metriä siipiväliltä ja lentää siellä videolla vähän reilua 150 kilometriä tunnissa. No, idea siitä lähti, että kun näitä, ensisijaisesti kun me kuitenkin tehdään teollisuuteen niin kuin tulosteita, mutta sitten tavallaan se, että millä tavalla voidaan niin kuin tuoda esille, mitä 3D-tulostaminen mahdollistaa, koska se mahdollistaa perusajatukseltaan mitä tahansa. Ja pitää olla tämmöisiä mahdollisimman monimutkaisia haasteellisia, että mietitään, että sokeriruokaa tulosta ja laittaa sen tuonne lentelemään, niin se on aika semmoinen villi ajatus. Ja sitten myös se, että tosiaan tämä ensimmäinen työntekijä niin harrastaa RC-lennokkeja. Se oli sitten semmoinen luontainen semmoinen, mikä lähdettiin tekemään tuossa sivuprojektina sitten. No kun on näitä olemassa nyt sitten näitä lennokkeja ja on mahdollista, on nähty kaikennäköisiä muidenkin rakentaminen tämmöisiä RC-autoja ja muita, niin onko joku semmoinen tietynlainen, mihin sä haluaisit, että niin kuin, mitä sä haluaisit kokeilla tehdä? Voisiko se toimia? Tämmöinen kauko-ohjattava. No siis periaatteessa, niin kuin, no mitenkäs mä nyt silleen vastaisi tyhjentävästi sillä tavalla, että meillä on paljastan nyt näin isosti julkisesti, että meidän visiona on nyt tuossa ensi vuoden puolella, kun niin me suunnitellaan ja printtaan 3D-tulostaan siis polkupyörä näistä sokeriruoka- ja puukuitumateriaalista. Ja käytännössä ainoa, mitä me tullaan jättämään siitä pois, on sitten jarruvaijerit, koska sen nyt hieman valmistaminen olisi vähän vaikea. Mutta käytännössä kaikki muu polkupyörä osa tullaan 3D-tulostamaan sokeriruoka- kautta sellukuitumateriaalista. Että tavallaan, että nyt vastauksena tuohon, että mitä niin kuin haluaisi lähteä toteuttamaan, kun periaatteessa me pyritään lähteä niin kuin, pyritään löytämään, että melkein mitä tahansa voidaan valmistaa, kun otetaan vaan materiaalit ja millä tavalla niitä lähdetään käyttämään sitten. Kauanko se suunnittelu aina, niin kun, ennen kuin lähdetään tulostamaan, niin kauanko se suunnittelu ottaa sitä aikaa? Se on melkein käytännössä, no ajallisesti ehkä tulostusaika itsessä on suurempi kyllä, mutta se, että niin kun, jos nyt otetaan tämä saksinostin, niin se, että tämä pystytään tulostamaan, se vaatii niin massiivisen työn siinä suunnitteluvaiheessa, kun ensin mietitään, että millä tavalla me saadaan se tulostumaan niin, että se osat kaikki on siellä valmiina ja hyvin väleissään. Niin se vaatii aikaa. Ja sitten itse 3D-mallentamisen jälkeen tullaan sitten 3D-tulostuksen suunnitteluvaiheessa, niin sanottu leikkuuvaiheessa, missä se kappale leikataan. Se on vielä oma prosessissa siellä välissä. Ja siinä kohtaa käytännössä suunnittelu ja sitten siinä leikkuuvaiheessa pitää tuntea omat laitteensa. Sitten meillä tosissaan, kun on materiaalin valmistus, niin me otetaan kakosepaletti huomioon ja optimoidaan. Se on jatkuvaa semmoista ristiin keskustelua, että okei, otetaan tämä materiaali, tehdään siihen tämmöiset ominaisuudet, käytetään näitä tulostimia, asetetaan niin nämä asetukset ja nämä näin. Sitten voidaan tavallaan sitä kautta ottaa siellä suunnittelussa valmistelussa komponentti sitä varten sitten, ja sitten leikkuussa tietyt kuviot kanssa. Että esimerkiksi tämä saksinosti, niin tässä on noin 2,5 miljoonaa riviä koodia tämän toteuttamiseen. Okei. Se vaatii jo vähän innokkuutta kyllä sitten väsät. Niin. No se on käytännössä niin sen koodin rimpsun kirjoittaa ohjelmistot kyllä ja tietokone, mutta se millä tavalla se parametroidaan, niin se vaatii sitten oman jumppansa siinä aina. Miltäs meillä näyttää siellä chatin puolella? Onko kysymyksiä tullut? No on tullut ja sitten Tero, sua niin mainio kuunnella. Kiitos, tämä on ihan huikeeta ja polkupyörä tulossa, niin mikä sen hienompaa? Katsotaan kaikkia muutakin. Ihan kaikkia en paljasta, mitä meillä on tuossa suunnitelmissa, niin pysyy jännitys. Että pistää meidän Facebook-sivun seurantaan, niin me pyritään kyllä sinne tasaisin väliajoin sitten kyllä laittamaan kaikkea, kun ehditään vaan tekemään. Mikä se Facebook-sivu on, että jos ei ole seurannassa vielä, niin... Eli ihan InWeb Oy löytyy sieltä. Hyvä, kiitos. Ja tämmöisiä kysymyksiä on tullut, että kuinka paljon toiminnan aloittaminen vaatii omaa pääomaa, paljon vai törkeän paljon, ja miten kokosit sen? No, se on käytännössä riippuu hieman toimialasta, että jos lähtee vaikka perinteisen jollakin teollisuuden alalla jotain metallipuolta, niin siellä vaaditaan niin paljon koneita ja näitä, niin se vaatii ihan omat. No, sitten puhutaan sadoista tuhansista siellä. Meillä käytännössä nykyään ilmeisesti tuossa kuulinkin vähän aikaa sitten, että nykyään ei olisi enää, että osakeyhtiön perustamiseen ei tarvita sitä rahallista
pääomasijoittamista. Silloin kun me perustettiin, niin meillä oli 2500 euroa oli se, mikä piti olla yhtiölle sijoittaa alussa. Se oli se pohja, mistä piti lähteä. Plus siinä oli silloin muitakin tiukempia ehtoja. Että niin, no itse tästä nyt siihen, myös siihen yrittäjyyteen liittyen, niin nimenomaan kannustan siihen, että kannattaa harkita vahvasti sitä suoraan sitä osakeyhtiön muotoa, koska sitten, koska kun oletetaan, että yhtiö aina kasvatetaan omaa yritystoimintaa, niin osakeyhtiö mahdollistaa siinä isommassa vaiheessa niin kuin huomattavasti helpommat nuo kuviot, kun sitten toimii, niin se on tavallaan sitten valmiina. Ei tarvitse myöhemmin enää ruveta miettimään niitä byrokraattisia paperinpyörityksiä sen yhtiön niin kuin muodon muuttamiseen, niin kannattaa hyvin vahvasti harkita sitä osakeyhtiötä myös alkuvaiheessa. Kyllä. Ja tämmöinen kysymys tuli sitten, että voiko mopoon tulostaa uudet katteet? Kyllä. Meillä on viime kesänä oli projekti, missä meidän asiakkaan suunnittelu insinööri tuossa noin henkilökohtaisesti tilasi meiltä, hän harrasti autoja tuolla Helsingin suunnalla ja harrasteautojen laittoa ja suunnitteli itse sitten tuon kaasuttajan imusarjan lohkon, jonka laittoi meille ja myös sitten katsottiin siihen pienet 3D-tulostusoptimoinnit siihen kappaleeseen ja todettiin, että yhteistuumi, että nyt se on hyvä ja sitten printattiin sinne ja tosin se tehtiin nyt sitten perinteisestä synteettisestä PET-muovista sitten, mutta siellä se kesti ihan hyvin testikäytössä pari viikkoa, kunnes hän oli sitten muuttanut hieman muita asetuksia autossa ja sitten olikin siellä vähän se tunna enempi tehoa ja oli sitten sit oli, mutta se alkuperäisen suunnittelu oli kestänyt siellä, että se, ja se on tosiaan ihan niin kuin moottori osana siellä ollut toiminut. Kyllä. Sitten tällainen, että onko mahdollisia kotimaisia raaka-aineita näköpiirissä? Kotimaisia raaka-aineita. Joo, siis nimenomaan tämä selluhomma on nyt tosissaan, että meillä on tällä hetkellä yhdeltä kotimaiselta sellutoimijalta tulee jo tosissaan raaka-aine, ja meillä on neuvottelut 2 ja 3 kanssa, plus meillä on yhden toimijan kanssa nyt yhteistyöprojekti menossa. Sitä en tässä kohtaa nyt valitettavasti voi yhtään enempää sanoa, mutta on menossa projekti, missä nyt ollaan kehittämässä sitten uutta ihan kokonaan sellupohjaista tulostusmateriaalia. Todennäköisesti pyritään, että jos keväälle tai ensi kesälle saataisiin se tuossa. Siihen on todella paljon odotuksia sitten, että siihen tulee paljon mekaanisia. Pyrittäisiin ohittamaan ABS ja PET-muovit kokonaan sillä sitten, että sitten käytännössä ei ole enää mitään järkeä enää valmista ABS tai PET-muovista mitään. Ja sitten hetkinen, niin mikä se oli se raaka-aine? Niin raaka-aine visiona sitten lisää se, että tosissaan se, että niin kun myös pyritään hakemaan ja tutkimaan tulevaisuudessa tuossa tämän vuosikymmenen loppuun mennessä, jos pystyttäisiin viljelemään vaikkapa perunasta jotakin raaka-aineosaa. Se nyt on käyttänyt sitä perunaa esimerkkinä, että jos sieltä löydettäisiin joku ainesosa, mitä pystyttäisiin sitten hyödyntämään kanssa. Mutta ne on vielä tässä vasta visiotasolla, että katsotaan mitä kaikkea siellä on. No näinpä. Nyt mä haluan vähän Miroa ja Teroa teitä molempia jututtaa, että mites Miro sun tulevaisuuden suunnitelmissa, niin miten tuo yrittäjyys näkyy vaihtoehtona? Kyllähän se on ihan isona vaihtoehtona siellä, mutta sanotaan näin, että katsotaan mihin se elämä silleen vie, että kyllä mä haluan kokeilla silleen niin kuin, ihan niin kuin päivätöitä ja muuta kanssa, mutta kyllä se on. Se yrittäminen on siellä se päätavoite. Joo, oikeastaan siihen liittyen nimenomaan se, että yrittäjyys ei pois lue sitä, että tosissaan on, että on samaan aikaan päivätöissä. Että itsekin tosissaan 3-4 kertaa nyt tässä viime vuoden aikana. Ja tuossa nyt sitten muutama asiakaskin on tuossa, joiden suunnitteluinsinöörit ovat kanssa. Heillä on niin kuin toiminimin kautta ovat osakeyhtiössä mukana, joka toimii pienimuotoisesti siinä sivussa, että ovat päivätyössä ja sitten tekevät sitä omaa ns. Harrastuspohjaista innostusta on sitten myös ihan niin kuin yritys sivutoimisena yrittäjyytenä. Että se on nimenomaan, että välttämättä se ei välttämättä tarvitse olla se lopullinen päämäärä, mutta sitten voi niin kuin nimenomaan kokeilla tavallaan myös sitä samanaikaisesti. Ne ei sulje toisiaan pois. No mites Tero, jos mulla olisi joku idea jostakin tuotteesta, että mä haluaisin vaikka tällaisen tuolin, niin olisiko teillä saumaa siihen vastata siihen niin kuin tavallaan mallintamiseen ja sen tulostamiseen sitten? Miten semmoinen, voiko normaali asiakas, normaali ihminen olla teillä asiakas vai onko se yrityskauppa, mitä te teette? Me tehdään myös, meillä on ollut yksityisasiakkaitakin, mutta pitää tietysti tiedostaa se, että niin kuin yksittäisen, no esimerkiksi vaikka nyt jonkun lähdetään tekemään jotain design-tuolia, henkilökohtaista design-tuolia, niin siihen menee jonkin verran aikaa suunnittelu,
aikaa ja sitten tulostukset, ja kun se tehdään yksittäiskappaleena, niin siitä se hinta muodostuu tavallaan sitten sille yksityishenkilölle helposti liian korkeaksi. Että kun yritykset yleensä tekevät mahdollisesti sen yhden tai kahden kappaleen prototyypin ja sitten sen jälkeen tilataan sitten useita satoja tuhansia tai jopa kymmeniä tuhansia kappaleita, niin tavallaan ne on sitten prosesseina ja projekteina hieman erilaisia, mutta meiltä kyllä voi nimenomaan yksityishenkilönäkin kyllä tilata, kunhan tiedostaa sen, että se hinta nyt ei välttämättä ole sitten euroa. Chatin puolesta ei ole lisää kysymyksiä. Onko Mirolla jotakin mielen päällä vielä? Viimeiset grillaukset Terolle. Joo, eli sulla oli ilmeisesti niin tällä hetkellä yhden henkilön sun lisäksi työllistä. Mitenkä tulevaisuudessa, onko tavoite, niin kuin, että pystyy laajentamaan siihen mittakaavaan, että pystyisi työllistämään ihan niin kuin nuoria työntekijöitä? Käytännössä se niin kuin toimintasuunnitelma on silleen, että seuraavan vuoden kahden sisällä henkilöstömäärä kasvaisi 2-3. Ja 2025, eli tämän vuosikymmenen puolivälin mennessä, oltaisiin noin 10 hengen taloa. Ja vuosikymmenen loppuun mennessä sitten noin 15-20 hengen taloa sitten. Ja nimenomaan teissä, niin kuin käsitykseni mukaan linjoilla on aika paljon nuoria tässä, niin nimenomaan teissä on nyt se, että te tunnistatte ja olette jo nähneetkin 3D-tulostusta. Niin nimenomaan me tarvitaan 3D-tulostuksen puolella ja sitä tuntevia ihmisiä. Vanhemmassa porukassa ei ole niin hirveästi sitä, niin, ja nimenomaan innostunutta insinöörimeininkiä, niin kaivataan sitten tuossa, että nimenomaan. Ja 3D-tulostus tulee olemaan tulevaisuudessa. Suomessa se on paljon pienemmässä mittakaavassa, mitä se niin kuin maailmalla on. Maailmalla se ymmärretään valmistusmenetelmänä paljon paremmin, niin se on heti välittömästi yhtenä vaihtoehtona siellä. Ja sitten jos mennään oikein isolle keskusteluun, niin esimerkiksi Formula 1, esimerkiksi siivekkeethän 3D-tulostaa nykyään hiilikuitutulostimilla. NASA ja SpaceX tällä hetkellä suunnittelee, että viedään nuo, tai 3D-tulostamihan on jo kansainvälisellä avaruusasemalla niin, että kokeillaan painottomuudessa. Ja nyt, oliko nyt pari viikkoa sitten, oli tämä uutinen tuossa, että sitten kun kiinalaiset tuo tämän uusimman kuupölynäytteen tuolta kuun pinnalta tänne näin, niin siitä on tarkoitus kokeilla irrottaa happi, mitä siinä pitäisi ilmeisesti olla. Siitä saataisiin tulevaisuudessa astronautille niin kuin hengitysilma, kun ollaan kuussa. Ja sitten polttoainetta raketeille, ja sitten kun kuupölystä otetaan irti happi, ainakin siis teoriassa tällä hetkellä, niin siitä jää jäljelle pelkästään metallipölyä, ja meillä on olemassa metallitulostimet, jotka hyödyntää suoraan metallipölyä siihen valmistamiseen. Eli sen jälkeen kuuhun viedään vaan printterit, ja ruvetaan printtaa siellä kuupölystä suoraan. Tämä on tällä hetkellä, mitä SpaceX ja NASA kehitetään. Niin kun, jos ajatellaan, millä tasolla maailmalla mennään tässä näin, mitä siellä nähdään ja kehitetään, niin se on niin kuin ihan... Me pyritään niin omalta osaltamme tulla sitten täällä niin ihan maanpinnalla tämän puukuitupohjan ja biopohjaisten materiaalin kanssa sitten omalla sektorilla. Mahtava tulevaisuuden kuva ja hienoja avauksia. Mitäs tässä vaiheessa, Miro, sä ajattelisit tästä aamupäivän kattauksesta? Minkälaista on ollut, minkälaista säpinää on ollut ja mitä ajatuksia on herännyt? No kyllä ainakin hyvin monenlaista ja erilaista näkökulmaa ollaan asioihin kuultu, että se on aina mukava kuulla monesta eri näkökulmasta ja hyviä vastauksia ollaan saatu ja toivottavasti ollaan nyt sitten joillekin saatu kysymyksiin vähän vastauksia ja tälleen. Hienoa ja kiitoksia Tero, kun olit mukana. Tämä ei ole mahdollista ilman teitä yrittäjiä, mutta tässä on teknisenä toteuttajana ollut Poke. Ja sitten ollaan tehty yhteistyössä eri etätyötilojen kanssa, Hubtechista oli Miia aamusta. Ja sitten sieltä tosiaan Mika esiintyi tuolta Hubtechin puolesta. Ja siellä Miia nyt pääsit vilkuttelemaan, Mika siellä on taustalla. Kiitoksia teille kovasti. Ja Tero on tällä hetkellä Biopaavossa Saarijärvellä, eikös vaan? Kyllä, kyllä. Tässä on vaan Biopaavossa. Täällä meillä on tämmöinen yrittäjien tämmöinen ryhmä myös täällä Biopaavon yläkerrassa. Täällä näin. Kyllä. Eli tosiaan etätyö tai yritys, biotalouden yrityskiihdyttämä Biopaavo Saarijärvellä on tilat teillä. Ja sitten oli tuolla K-kauppiassa oli sitten Viitasaarella lennättimessä, eli 3 eri etätyötilaa ja sitten Valtran toimipisteestä. Kiitoksia mun puolesta kaikille. Nyt rupeaa äänikin menemään, niin on varmaan hyvä lopettaa. Ja oikein mahtavaa joulun odotusta ja kaikkea hyvää meille kaikille. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos.